on kerro tää viskee fies. Vika valinnas iso viireen mies. Istukaa alas varaosta paikkaan teillä vaan lainas. Vetäkää syvä henkeen, nyt mä vallotan tän maailman. Okei. Tervetuloa Supernörttien pariin. Nyt mennään hetkinen jaksoa 21. 21. Eli niin kuin saa sitten tämän tuottarin 9. jakso, piti vähän lunttaa tuolta noin. Mikko on tällä kertaa kentällä. Myöhemmin jaksossa paljastuu, että missä asti hän on kentällä. Hän on nyt tämä ulkomaan kirjeenvaihtaja tällä kertaa, mutta ei se mitään. Meillä on Paikka ja Mikolle paikalla. Tervetuloa Karim, eli Krim. Pamela-yhtyeestä. Morjes, morjes, morjesta kuule. Vaan. Joka nurkkaan. Ei mitään paineita, niin tämä on helppoa duunia. Tämä on hauskaa luvassa. Jep. Kuulostaa hyvältä. Jakson teemana vähän pikkujoulumeininki. Pikkujoulut. Joo, tänään otetaan, pelataan kaikkia supersankaripelejä juomapanoksella. Katsotaan, että kuka tippuu penkiltä ensimmäisenä. mulla on veikkaus. Sama. Mutta sen näkee sitten jakson lopussa. Mutta pakko ottaa heti ekanan puheeksi. Viime jaksossa vähän niin kuin, no sanottu, että hurrattiin sitä, että James Gunn, hänestä tuli viimeinkin DC:n bossi. Ja voin sanoa, että ei ole ehkä ikinä lerpahtanut näin kovasti tunnelmaa, tämmöinen supersankari kikkeli. Nimittäin ihan niin kuin tuoreen hot of the press, muutama tunti sitten James Gunn ilmoitti, että he pistää koko DC:n uusiksi. Ja mitähän se oli, mulla oli tästä niin kuin twiittikin tallella. Hän ilmoitti siinä, että viimeinkin hänellä on jotain, niin kuin, mitä voi kertoa. Vähän kevätsiivousta tulossa. Vähän ihan pientä kevätsiivousta. Nimittäin hän kertoo, Peterillä ja mulla on niin kuin DC-sleitti valmiina. Ei voitaisiin olla tästä enempää innoissamme. On onni ja ilo ilmoittaa teille kaikille uusia uutisia. Ja ensimmäisen sleitissä on Superman, joka keskittyy supermiehen aiempaan elämään, eli ehkä niin kuin origin story, vaikea sanoa, ja hahmoa ei näyttele Henry Cavill. Kyllä, eli se on varmaan just joku nuorempi versio, ja kun tuo Man of Steel alkaa kuitenkin vähän silleen kesken siitä, että se on ollut jo Superman vuosia, niin vähän silleen sekavat tunteet, että en mä tiedä, varmaan sullakin ehkä vähän pisti, kun äijäkin on Witcher-miehiä, että kun ensin tulee, että ei ole enää Witcher ja nyt on Superman ja nyt se ei ole sitten kumpikaan. Niin, kyllähän toi vähän hämmentää tietysti, että oli myös rakastettava näyttelijä, veti hyvin sen roolin mun mielestä, mutta sitten tosta herää itse ainakin semmoinen fiilis, mitä säkin sanoit, että todennäköisesti jos siellä ollaan niin kuin nuorempia, niin tietysti hankala, se on mun on hankala näytellä itteni 5-vuotiaana. Teknologia on ihmeellistä. Joo, no sekin on kyllä totta myös. Mutta on harmi sinänsä, että kuitenkin rakastava tyyppi niin ollut siinä omassa roolissaan. Mahtava näyttelijä. Ja siis mun mielestä niin tyhmintä tässä oli se, että niin tuossa oli James Gunnin semmoinen monen twiitin sarja. Ja hän sanoi tokassa vai kolmannessa twiitissä, että heillä oli justiinsa keskustelu Henry Cavillin kanssa mahdollisesta tulevaisuudesta ja mitä, niin kuin, hän on erittäin innoissaan tästä näin. Ja seuraavana näkyy Henry Cavillin oma päivitys, mikä niin kuin, oli ihan eri moodi. Silleen vaan, niin kuin, että olen erittäin pahallani, sori kaikki fanit, että 3 kuukautta sitten me luultiin, että niin kuin, hän jatkaa, tulee Man of Steel 2 ja niin kuin, nyt ei tule koskaan. Että hänen osaltaan tämä oli tässä, mutta niin kuin, kiitoksia, että olitte kaikki paikalla, tyyppisesti. Käy kyllä jotenkin sääliksi tämä äijä kanssa, kun huomasit, että jotenkin se vaikuttaa olevan niin innoissaan tästä hommasta. Jep, se vaikuttaa muuten niin kuin siviilipuolen ihmisenä, en tietysti tunne, mutta mitä just, että se niin kuin Witcherissa nautti roolistansa ja muusta, että se ehkä on kanssa aika nörtti jätkä, että tosi henkilökohtaisesti noi hommat silleen, että varmasti tärähtää vähän eri tavalla kuin, että olisi vaan joku peruskästingi, että nyt jäi duunit alta pois, mutta. No jos nyt tulisi sitten vielä katsoa uusia uutisia viikon päästä. Henry Cavill palaa Witcheriksi. Joo, yllättäviä käänteitä luvassa. Tällä tahilla en ihmettelisi yhtään. Mutta siis Henry Cavill lopetti Witcherin hommat sen takia, että hän niin kuin, palaa teräsmieheksi. Mm. Ja sitten niin kuin James Gunnia tulee vetää maton altaan sen. Ei ole Witcheria, ei ole teräsmiestä. Ei ole. Ei niin kuin, eikä mitään järkeä mun mielestä. Mä huomaan, että tällä hetkellä mä oon ehkä James Gunnille, vaikka niinku kaveria tunnekaan, niin mä oon ehkä vähän vihana jopa. Mäkin vähän, ja sit kun mua hämmentää vieläkin se, että kun
se kokonaan menee. Miksi? Niin. Mikä se on se tausta? Minkä takia, mikä se motivaattori? Niin, siis just tuossa on se, että kaikki on halunnut vuosia Man of Steel 2. Ja nyt, ei kun me tehdään nyt Origin Storyt uudestaan. Rebootia. Sitten silleen kuitenkin tulee Aquamanit ja Flashit ja nämä, mitkä tulee niin kuin silleen, että niin. miten tämä niin kuin käy järkeä? Silleen, mä en hiffaa. Jep, se, että me joudutaan nyt kuitenkin katsoa sitten Flashi vielä, sitten niin kuin kaikista niistä Snyderverse-leffoista, niin sinne jäi just ne, niin kuin, mitä mä en niin kuin oikeastaan halusi katsoa. Mm. No ehkä Aquaman 2, kyllä mä niin kuin sen katsoin. Onko toi sitten tavallaan tapa saada sitä porukkaa sitten niihin vähän epäsuosituimpiin konsepteihin, ehkä sitten enemmän katsovuutta, vai mikähän siinä voi olla sitten se niin. Ihan puhasta spekulointia. Hyvä mutta huomio. Kun Flashikin silleen, että eihän nyt enää voi sitäkään ihan hirveästi muuttaa. Että mutta voihan se olla, entistä että nopeampi. Sitten, niin, voihan se olla, että ne sitten teki sen silleen, että se rebootaa se koko universumi, mutta miten se sitten käy siihenkään järkeen, kun Aquaman tulee sen jälkeen vasta? Niin. Vai tuleeko Aquaman nyt ennen sitä? En mä muista. Ei, mun mielestä se tulee sen jälkeen. Joo. Koska niin kuin Flashihan tulee nyt, sehän tulee siis käytännössä niin kuukausien päästä. Katsotaan, Aquaman, niin se on yhtäkkiä, kato, blondi Aquaman ja Jason Momoa on loboja. Siis kyllähän mä niinku tavallaan ymmärrän, että mitä siinä haetaan. Että siis se on, koulu on kovaa, kaikki pitää niinku pistää uusiksi ja näin se sitten tapahtuu. Eihän se niinku helppoa ole. Mutta se, että niinku ne, mitä sieltä on vielä tulossa, niin ne on nyt niinku ihan totaalisen välinputaajia. Ihan totaalisen välinputaja. Niin joku Flash-leffa on ollut jo tähän mennessä todellinen välinputaja. Se on niin kuin kuinka monta kertaa se on tehty uusiksi. Tai on kirjoitettu uusiksi, niin muutettu, tiedätkö, niin kuin siellä oli Michael Keaton ja oli Ben Affleck ja oli vaikka ketä, tiedätkö, välillä oli mutsia, välillä oli faijaa ja vaikka mitä. Niin kuin sen piti rebootata kaikkia. Niin kuin periaatteessa jos se niin kuin jotenkin pystyisi vaihtaa, no ehkä se voi ajatella, niin kuin, että jos Aquaman 2 tapahtuu sitten vaikka niin kuin ennen Flashia luet jotain, mutta sitten se on taas niin kuin Black Widow all over again. Niin. Tiedätkö? Tämä vähän niin kuin Wonder Woman 84, sekin oli aika tosi säkki. Ja siinä koitettiin just päästä tätä, että hei, no, ei tiedä mitä tarinassa tapahtui. Mennään taaksepäin, tehdään tähän tämmöinen välielokuva, mikä tapahtui 10 vuotta sitten. Ja tuosta muuten erittäin hyvä huomio. Nyt meillä on viimeinkin tiedossa se, että mitä tapahtui Rogue Squadronille, koska niin kuin nimenomaan viikko sitten tuli siis tosiaan näistä uutisia näistä DC:n muljautuksesta, mitä se nyt sanoo nätisti, että Wonder Woman 3 ei tapahdu. Ja silloin niin kuin uutisoitiin, että Patty Jenkins lähti menemään siitä niin kuin pois. Että ilmeisesti niin kuin hänen ja studion välillä olisi ollut jotain tuommoista niin kuin kränää. Ja sitä märehdittiin viikko, ja sitten tuli nämä uutiset, että kaikki menee uusiksi. Ei tule Man of Steel 2, ei Henry Cavillia eikä mitään. Ja sitten myöskin Patty Jenkins itse kirjoitti tämmöisen niin kuin pienen blogitekstin siitä, että normaalisti hän ei niin kuin kommentoi tämmöisiä asioita millään tavalla, mutta nyt hänen on pakko. Että niin kuin, homma meni oikeasti niin, että hän oli tekemässä Rogue Squadronia vaikka kuinka pitkään. Se oli niin kuin tosi pitkällä tuotannossa, mutta koska niin kuin näytti siltä, että Wonder Woman 3 tulee siihen päälle, niin hän ei voinut niin kuin tehdä Rogue Squadronia, joten niin kuin Hän lähti menemään siitä pois. Ja koska se oli hänen projektinsa, niin sitten se vaan niin lopetettiin. Ja nyt sitten, koska niin James Gunn halusi pistää koko DC:n uusiksi, niin Patty Jenkins itse sanoi, että hän ei missään nimessä lähtenyt menemään. Että hän olisi tehnyt ihan mitä vaan, mitä ne pyytää. Että niin kuin hän haluaa olla niin kuin messissä tuossa DC:ssä, että niin kuin sanokaa vaan, mitä mun pitää tehdä, niin hän tekee. Ja siitä huolimatta hän oli silleen, että ei, sä ette meillä enää mitään Wonder Womania. Tuo on kyllä aika mielenkiintoista, että kun on niin kuin jotenkin noin jyrkkiä noin niin kuin tavallaan noin statementit tolleen, että ei, että nyt tähän tälleen ja vedetään koko homma ihan uusiksi, että vähän niin kuin, tai itselle jää tästä vähän semmoinen fiilis, että ei oikein edes niin kuin, että nyt on vähän silleen jopa itsekkäästi mennä, että meillä on nyt joku hyvä visio, eikä niinkään mietitä enää sitä, että mitä fanit niin kuin fiilistelee, tai mikä voisi olla se, mikä, vaan yritetäänkö tuossa enemmänkin tuoda jotain, esimerkiksi niin kuin, ei niin suosittuja hahmoja vaikka nostaa, että saisiko tästä vielä vähän kaivettua jotain. Tai no Lobohan sieltä varmaan tulossa, mä luulen, että Jason Momoa muuttuu Loboksi hyvin nopeasti. Niin. Sitten siinä ehkä mäkin silleen ymmärrän, että haluan vetää niin kuin kokonaan uusiksi, kunhan toi nyt ollut vähän tuommoista tekohengittelyä, mutta sitten silleen, että olisiko se pitänyt tehdä sitten silloin niin kuin pari vuotta sitten. Ja olisiko sen kuitenkin voinut tehdä jollain niin kuin muulla tavalla? Koska ei se mun mielestä vika ollut niissä näyttelijässä. Ei, Gal Gadot aivan loistava näyttelijä. Helvetin hyvä Wonder Woman. Törkeä hyvin. Ja Jason Momoa, no okei, se on varmaan ehkä Lobona vielä parempi, mutta silti Aquamanina ihan sika hyvä. Henry Cavill. Ezra Milleristä ei sanota mitään. Ei sanota mitään kyllä siitä. Sitten mä mietin kanssa, mitäköhän sille Blue Beetle-leffalle tulee tapahtuu. Ei, mä uskon, että kaikki on niin kuin
peruttu. Sitäkin on joulu on peruttu. 2 vai 3 nyt on kaikki kanseloitu. Joulu on peruttu. Kaikki no, kanseloitu. Niin on. Merry Christmas. Merry Christmas. Mutta joo, on kyllä vähän erikoista. James Gunn sanoi, että hän on siis kirjoittanut jo jonkun aikaa sitä seuraavaa teräsmiesleffaa. Joo, niin hän ei tiedä, kuka ohjaa sitä. Joo. No. Se ja Ben Affleckin tietenkin kanssa on puhuttu, että Ben Affleck haluaisi ohjata jotain, kun laitoi oikein projekti. Mitäs kaikkea se on muuten ohjannut ennen? Eikö se ole Town? Joo, se on helvetin hyvä leffa. Ja Argostahan se voitti Oscarin. Joo, sen se oli kanssa. Eli niinku, siihen luotamme kyllä. Ja sitten eikö se tehnyt Matt Damonin kanssa 200 sen Good Will Hunting? Joo, kyllä. Joo, kyllä. Ihan kyllä. Ainakin kirjoitti. Kirjoitti joo. Mun mielestä kyllä joo. Joo, että sekin on kyllä ihan tekijämiehiä. On todellakin. Saa nähdä, odotellaan mielenkiinnolla. Kyllä mä olisin silti halunnut nähdä Ben Affleckin Batmanin, minkä Ben Affleck on itse ohjannut. No mäkin olin olisi sitä mieltä, että se oli niin kuin ultimaattinen. Se olisi vähän ympyrä sulkeutunut omalla tavallaan kyllä. No se on kyllä harmi, koska kyllä se niin kuin omaksui sen hahmon niin hyvin, mutta sitten ne leffat oli vaan... No ei ollut Ben Affleckin vika. Ei ollut kyllä hänen vikaansa. Samaan asiaan saattaa liittyä tämä, en tiedä luitteko, mutta HBO Max poistaa niiden sarjoja. Jos mä näin jotain tosta, mutta mä ihan niinku sitten toi on multa mennyt ihan sen isommin tutkinut, että mitä se niinku sit tarkoittaa. No eka tuli uutinen, että jos haluaa katsoa Westworldin loppuun, niin kattokaa se nyt, koska nyt on nimittäin kiire. Se poistuu kohta niinku HBO Maxista kokonaan. Onko se sitten niinku missään enää sen jälkeen? Vaikea sanoa. Niin. HBO tai heidän vanhempi parent companiesa sanovat, että niinku saattaa olla, että he lisensoivat niitä niinku jotain sarjoja eteenpäin niinku muille tuommoiselle niinku striimausalustoille. Eli niinku he varmaan niinku pyrkii pois tästä mallista, mihin tähän mennessä niinku kaikki halusti, että vedetään kaikki niinku omiin striimauspalveluihin. Niin nyt sitten niinku HBO on tuleva liikemalli näköjään onkin se, että lisensoidaankin kaikille muille. En tiedä, vaikea sanoa. Mutta kyllä siinäkin penni varmasti liikkuu, että jos kyllä haluaa ihan enemmän kuin mitään tehdä jotain konseptia, niin sitten, tai niin kuin just ottaa omakseen jonkun. Niin, ja kyllä se tavallaan, niin kuin, jos sä saat tehtyä semmoisia diilejä muiden kanssa, että sä voit niin kuin periaatteessa levittää yhden sarjan niin kuin useampaan palveluun yhtä aikaa, niin sehän voi olla ihan rahakasta myöskin. Niin kyllä. Mm. Kaksi on enemmän kuin yksi tai miten se menee. Just näin. Mutta siis eka tuli uutinen, että Westworld poistuu, sen jälkeen tuli uutinen, että The Nevers poistuu, ja sitä en ole päässyt vielä katsomaan, ja siis hän on Joss Whedonin ehkä maailman känselöidymmän ohjaajan nyt erittäin känselöity sarja, nimittäin se sarja ei käynyt tullaan kokonaan. Sitä niin, lähtee ihan törkeästi tavallaan, mitä helee, siis täältä lähtee niinku kaikkiin leffoikin, niinku, mitä tuossa oli, toi Amsterdam, siis toihan toi uusi leffa, missä on Christian Bale ja jotain oli. Niin kuin, eihän se ollut ulkonakaan kuin pari viikkoa. Jep. Ihan tarpeeksi ollut jo. Ei muuta kuin mä just mietin yksi päivä, että pakko katsoa tuo leffa, että sillä oli hullu käästi. Nyt mä enää näe sitä. Jos sä menet katsoa, sä katot sen nyt. Joo. Niin, kiire tulee. Joo. Kiire tulee. Aquaman King of Atlantis lähtee, no niin. Kyllä. Ja siis joo, The Neversi poistuu, siis Raised by Wolves poistuu kokonaan sieltä. Ja siis, ja mun mielestä näärintä antaa, muistaaks silloin, kun me muutama jakso sitten puhuttiin siitä, että niinku ne yrittää säästää rahaa. Paljon niin, että niinku ne halus leikata jotain 2,5 miljardia. Niin totta, niin oli, joo. Ja siis, ja tiedätkö, missä tästä nyt leikataan? Siis siitä, että kun joku sarja on tiedätkö striimauspalveluissa, niin siitä maksetaan niille tekijöille niin sanottuja niinku residuaaleja. Residuaaleja, tiedätkö? Mm. Että niin kuin ne saa koko ajan niin kuin tavallaan rojalteja siitä, että niiden duunit on siellä. Mm. Niin kun ne poistetaan sieltä, niin ei tarvitse maksaa kellekään, ketkä on tehnyt sen sarjan. Ei tarvitse maksaa näyttelijöille, ei kellekään. Voi vittu. Pitääköhän lopettaa HBO:n tilaus nyt äkkiä? Tässä haisee vähän pieni kansalointuminen. Ihan vaan. Siis, kun mä luin tuon, niin mulla tuli semmoinen olo, että joku on lyönyt mua mahaan. Mä vaan niin kuin mietin niitä kaikkia tyyppejä, ketkä on tehnyt ihan sikana duunia. Mm. Ja siis vaikka sen Neversikin on, tiedäkö, Joss Whedon, ja Joss Whedon voi mun mielestä niin kuin kävellä roskiin ja mereen samaan aikaan. Mä en edes tiedä, Nevers, niin kuin mikä se on. Mutta. No se on ihan uusi sarja, ja se ei näköjään kerinyt edes loppumaan ennen kuin se kansalointi. Niin mä mietin vaan kaikkia niitä tyyppejä, jotka on painanut aivan, tiedäkö, niin kuin perso pitkällä duunia eteen. Ja niin kuin, kukaan ei saa mitään. Niin, on siis kyllä aika jännä homma. Hyvää joulua. Nyt säästetään ehkä vähän vääristä paikoista tavallaan. Tuo Raised by Wolveskin oli semmoinen
tässä oli jotenkin tosi outo välillä ja vähän vaihteleva taso, mutta se oli jotenkin, se oli niinku tosi iso budjetin näköinen homma ja siinä oli niinku isoja näyttelijöitä. Ja eikö ollut, oliko se tota Ridley Scottin vielä tekemä mun mielestä? Oli kyllä jo. Joo. Niin silleen, en mä tiedä, vähän harmittaa kyllä nyt tommoinen. Ja Westworldin vikaa kautta en kyllä ehtinyt katsoa, kun mun pitää aloittaa se alusta. Et siinä se niinku eka kausi on niinku yksi niinku TV-historian parhaita taideteoksia. Jep, kyllä, se eka kausi on ihan sikaa. Ihan tärkeä. Joo. Sitten se vähän lopahti kyllä, mutta kolmas vähän taas palautti toivon. Mutta sitä kyllä oli vikaa kautta, oli haukuttu netissä aika paljon. Et ehkä voi olla hyväkin, en tiedä. Niin, ehkä ne oli sille, että tästä kasvaa. Oliko se niin, että sit on nyt tullut niinku 4 kautta ja muun muassa niiden niinku alun perin piti tähän 5 kautta, eli se 5. ja ratkaiseva kausi kuitenkin sitten niinku jää tulematta. Niin. Että niinku... Kiva. Heippa vaan closeri. Jep, silleen fanien muroihin kustaa mun mielestä ihan totaalisesti. Mm. Aiemmin vuonna mun mielestä oli, tänä vuonna oli puhetta siitä, että HBO Max edelleenkin niin kuin uudelleen brändää, sitten se ollaan toisella nimellä. Mä en muista, mikä se nyt oli. Mutta siis, eihän HBO Maxikaan ollut olemassa kuin jonkun niin kuin sehän 2 vuotta. Niin. Se oli ennen HBO Nordic täällä. Niin. Oliko se etkos yhdistyksen jonkunkaan vai mikä siinä oli? Se oli just nimenomaan se Discovery-yhdistyksen yhdistymisen kanssa. Oliko se vaan niinku pelkkä HBO ensin ja sitten tuli se HBO Max? Juuri näin. Eli just se, mistä nyt poistetaan kaikki mallin. Kyllä. Tässä Pohjoismaissa oli se niinku HBO Nordic. Joo. Mut se oli vähän eri, mutta silleen siis käytännössä sama. Joo, okei. Mutta sitten siellä oli jotain pohjoismaisia sarjoja ja tämmöisiä leffoja, että mitä ei sitä välttämättä jenkeissä näkynyt. Mutta... Juurikin näin. Ja, niin, ja sitten nyt kun tuli se... yhdistyminen Discoverin kanssa, Warner Brothers ja Discovery yhdistyi, niin sitä myötähän nämä kaikki niin kuin uudistumiset tapahtuu. Siellä on pantu jengiä pihalle ja siellä pannaan näköjään, niin kuin, kaikki pannaan lihoiksi. Sen silleen ymmärtää, että on se tyhmää niin kuin olla 2 eri, kun on Discovery Plus ja HBO Max, mutta silleen, miksei nyt vaan ottaa silleen, fuusioituu vaan HBO Maxiin, koska se on isompi brändi. Niin, nimenomaan. Niin. Välillä tuntuu silleen kyllä, että miten voi jengillä voi olla noin helvetin pallo hukassa. En ole koskaan itse niin kuin noin isoa brändiä perustanut, mutta voiko olla oikeasti, että niin kuin aina uuden pistäminen pystyy noin jotenkin niin kuin parempaa bisnekselle kuin se, että niin kuin tavallaan jatkaa samalla nimellä. Jotenkin kuvittelisi, että se olisi kuitenkin niin kuin parempi brändille jatkaa samalla nimellä. Niin, kuvittelisi. Ainakin jos sillä brändillä on niin jotain goodwillia. Niin. Kyllä. Kyllä mä ymmärrän sen HBO Max, tiedätkö? Kyllä se Coca-Cola Zero oli varmaan hitti, mutta kelaa, kun se olisi ollut... HBO Zero. Niin, tai joku tiedätkö, ihan eri nimi, tiedätkö? Joulupukin tumma hiilihapotettu juoma Zero. Kyllä, niin hae omasi. Santa Soda. Mutta joo, on taas ihmeellisiä uutisia maailma täynnä. Joo, nähtäväksi jää Peace to My Fallen Brothers. HBO on ihan niin kuin, oi vitsi, surullista. No ei se mitään, Sony pistää vielä paremmaksi. Okei, no tosta on kyllä vaikea pistää paremmaksi, mutta en tiedä, luitteko. Siis Sonillahan ei tätä nykyään mene ihan kauhean hyvin, niitähän niin kuin isommat leffat on, nimenomaan Hämähäkkimies-leffat ja sitten muutama noista uusista James Bondeista. Ja siinä se vähän niin kuin onkin. Niin Sony aikoo tehdä Tartsanin uusiksi nyt. Ja eikä pelkästään uusiksi, vaan he aikoo niin kuin uudelleen kuvitella sen nykyaikaan. Ja mä mietin vaan, että millainen on... Tämmöinen modernisoitu versio vai? Just modernisoitu Tartsani. Silleen... Aika mielenkiintoinen. Tartsa huutaa jossain, tiedätkö, puussa ja samaan aikaan se näppää menemällä iPhoneilla. Nimenomaan. Tekee TikTokia. Hei, gorillat, mun soundi trendaa. Käykää tekemään TikTokia muun soundiin, tiiätsä. Mulla on huomen yskä, bro. Shoutout Helmanille. Mutta siis sehän on kans niinku, kyllähän niinku, Tartsan on käytännössä niinku, ihan superrasistinen niinku konsepti. No niin. Se on ollut aina, että niinku, valkoinen mies johtaa viidakkoa siellä ja kaikki ne heimot niinku, kumartaa. Sitten Lontoosta tullut äijä, joka kyllä on vähän apinoiden kanssa. Sehän on vähän sitä sen ajan hommaa, että sitten kun ruvettiin just tutkimaan maailmaa enemmän ja sitten perusvaa, että lyö vaan lippumaahan pystytään, niin mun. Niin näillä mennään, niin katsotaan, että miten se muuttuu. Aika mielenkiintoinen on kyllä toi konsepti. Että onkohan sitten tässä uudessa jutussa, että ehkä ne vaihtaa sen Tartsanin alkuperäisen etnisyyden sitten ja muuttaa niin kuin sitä ongelmallisuutta vai? Sonnyn tuntia en tietenkään pidä tätä itsestäänselvyytenä. Niin. Älkää pitäkö mun pessimistinä, mutta jotenkin Sonin tuntia. Mä jos niinku veikkaan, että niitä oikeasti ongelmallisia asioita, ne ei tule muuttamaan, vaan ne muuttaa kaikkea ihan vitun tyhmää sinne. Jep.
Ne ei ollut haaksirikos, vaan ne on lentänyt yksityiskoneella. Joo. Siis siellä on niin kuin kaikki menee ihan päin perästä. Ollut lentämässä Popedan keikalle. Koneet tippuu matkalle. Paha paikka. Pate Mustajärven poika viidakossa. Pate ja metsästäni. Tartsan 3. Jumalauta. No joo, siis nimenomaan Tartsan ja TikTok. Olisiko se niin kuin animaatio vai niin kuin ihan näytelmä? Ihan live action. Okei, okay, ihan live action. Okei, okay. Mielenkiintoista. Itse Skidinä kyllä, niin kuin, no tietysti Tartsan ja Disney ja muuta pienenä kattonut, niin se oli kyllä herkku. Tai sillä on semmoinen oma paikka niin kuin nostalgisella arvolla omassa sydämessä, mutta hetkinen. Okei, täällä lukeekin, joku on TikTokannut Tartsan, mutta hänet on kasvattanut joukko TikTokkaan ja hype-talossa korriloitten sijasta. Täällä on niin totally reinventing for 21st century. Vaikuttaa talossa. Hype-talossa. Ai paska. Mutta silleen mä niinku, okei, jos niinku Edgar, mikä Riceborough, niin sen kirjoja, niin miksi en olisi tehnyt uutta, totta noin, niin mikä tämä ukko on Marsissa? Niin, John Carter of Mars. Niin. Vittu. Mun mielestä se eka leffa, se oli tosi hyvä. Mä olen lukenut ne kaikki kirjat. Joo. Dikkasin niistä muksuna ihan sikana. Ja mä tykkäsin siitä leffasta tosi paljon. Mä muistan, se on saman ohjaajan kuin Finding Nemo ja Wall-E. Niin todella hyvä. Andrew Stanton, loistava ohjaaja, loistava kirjoittaja. Mä dikkaasin näyttelijästä kanssa, vaikka sillä on ollut isoja rooleja, mutta ne on kaikki leffat ollut vähän floppeja. Yep. Niin että se sitä ei ole nyt näkynyt hetken missään. Mutta siis mun mielestä se ei ollut kyllä sen vika. Mikä ei se siis Taylor, mikä joo, se Taylor, joku, Taylor Kitsch. Joo, Taylor Kitsch, kyllä. Niin, mun mielestä se markkinointi ihan sikatyö. Siis sen nimeksi muutettiin vaan John Carter. Joo. Ja kyllä mä niin tavallaan hiffaan, että niillä oli varmaan tarkoitus, että sen leffan jälkeen seuraava leffa olisi ollut John Carter of Mars. Niin. Mutta kun ei tullut seuraava leffa, niin ehkä se olisi kuitenkin pitänyt tehdä niin ne kirjat, että John Carter of Mars. Ja jätti vähän suu auki sitten siinä tuossa konseptissa. No joo, just semmoinen, tiedätkö, kanssa, että hyvä idea. Ja sitten kuitenkin tehdään vähän niin kuin leffa silleen pohjustustyyllä, että tästä tulee nyt kakkonen ja sitten se jää siihen, niin sitten siitä ekasta leffastakin tulee, niin mä haluan katsoa tuota, kun mä vaan muistan taas, että miten mua vituttaa, kun siitä ei ole sitä seuraavaa itseä. Oon mä sen kattonut 2 kertaa, muista on sika hyvä. Joo, mäkin varmaan 2-3 kertaa siis nähnyt sen. Nyt, no viimeksi katsoin varmaan viime vuonna, kun se tuli Netflixiin. Kyllä, kyllä. Mut joo, Tartsan ja siis Sonylta. Kyllä. Tartsan hype-talossa. Pidetään leffailta sitten. Joo. Ehdottomasti. Mitä Netflixistä, Netflixin alkuperäistä Daredevilistä, joka siis tulee Disney Plussaan uudella kaudella sitten, niin oli tullut uutisia, että Karen Page olisi tulossa takaisin. Viimeinkin. Tää, niin, mä tiedän, että äijä ei ole mikään Karen Page-fani, mutta siis niin kun, mä itse vähän olen. Sanat sen anteeksi vähän orkoon. Kiitoksia. Mites Karimille maistui Karen Page? Ei oikein maistunut rehellisesti. No mitä, mikä viikon? En mä oikein tiedä. Se oli jotenkin ihmisenä tosi portaisin työnnettävä. Tai ehkä sen rooli oli just sen takia onnistunut, kun se tavallaan ärsytti mua omalla tavallaan tosi paljon. Mutta siis ei mitään heittiä tietenkään silleen. Niin mutta siis hahmo oli ehkä siinä mielessä yhtä ärsyttävä kuin onnistunut, koska se sai mulle tosiaan semmoisia fiiliksiä, että mä en niin tiedä, että pystyis mä katsoa enempää. Vähän samoin fiiliksiä. Totta kai katsoin kuitenkin, mutta tuli mulle kuin tosta Breaking Badissa siitä se päähahmon vaimosta, että se oli kai superärsyttävä. Se on paljon hengessä mukana, mutta silleen, että se olisi kiva, jos se olisi vähän kävisi vaikka kaupassa tai jossain välissä. Mun mielestä Karen Page kyllä niin kuin oli hyvä Punisherissa. Siinä oli, se mun mielestä niin kuin toimitti. Ja Daredevilin 3. kaudessa oli ehkä niin kuin jo silleen, että se ei enää vituttanut mua, mutta 1. ja 2. kaudessa kyllä oli. Ja Daredevilin 3. kaudessa nimenomaan, kun käytiin se Karenin origin story. Joo, se siinä, oli niin hyvä. Se oli helvetin hyvä. Se oli jo sekaisin ajeli sillä autolla ja kyllä, just näin. Veli kuoli, niin se oli jotenkin erittäin koskettava. Siis kaikki ne muut näyttelijät, totta kai Vincent D'Onofrio ja mun mielestä jopa niin Elden Hensonikin, siis Foggy Nelson, Nelson ja Henson, kyllä, niin he on niin kuin jo mun mielestä sainattu siihen tulevaan Born Again Daredeviliin. Mutta ilmeisesti tuosta Karen Pageista tai siitä näyttelijästä on ollut niinku aika paljon juttu, että sille ei ollut oikein töitä sen sarjan jälkeen ja muuta. Vähän niinku jotenkin ilmeisesti joku muukin on vihannut. Niin, ja kai se on vähän niinku valittanut, että siitä on tuntunut, että heti kun tuo sarja lopetettiin, niin ei mitään työtarjouksia tullut, että niinku jotenkin, että koko industry on sulkenut hänet pois. Ja sitten jossain kohtaahan se taidettiin nähdä niinku samassa kaupungissa, kun kuvattiin No Way Homea. Ja sitten sitä oli spekuloitu, että se olisi ollut niinku Kirsten Dunst, kun sillä oli ollut maski päällä, että ne oli niinku näyttänyt samalta, mutta sitten se olikin ollut tämä Karen Pagein näyttelijä. Mutta se olikin ollut, että joku sen frendi oli tyyli ollut vaan töissä leffassa, että se oli käynyt sen kanssa kahvilta ja tässä oli, että hei, kyllä mä olisin kertonut, jos mä olisin jossain, mä en osaisi pitää turpaanikin. En ole missään, älkää kyselkö multa, ärsyttää jo tarpeeksi. Varmaan ei kerto. Just luin James McAvoy twiittasi
mun mielestä, tota noin, niin, että mua ei todellakaan ole pyydetty seuraaviin Avengers-leffoihin. Ja jos olisi, niin en todellakaan kertoisi siitä teille. No. Kyllä, kiitos tästä. Kyllä. Avasi paljon. Toivon kyllä, että hän tulisi. Ai niin, nyt oli muuten hauska. Mä näin, mä en tiedä kuka tämä on, tämmöinen brittihaastattelija, joka tekee aina näitä niin kuin leffapromoja, semmoinen silmäasipäinen. Semmoinen joo, mä tiedän. Joo. Mä tiedän. Se oli haastattelu Andrew Garfield, ja sitten sanoi, että arva mistä mä tiesin, että sä oot Spider-Man No Way Homes. Häh, etkä tiedä. Joo, Tom Holland kertoi sen mulle vähän vahingossa. Miten niin? Kun se tosiaan haastattelussa sanoi, että mikä oli kaikkein mielenkiintoisimpia kohtauksia tehdä, ja Zendaya sanoi, että se stunttikohtaus, kun se tippuu, sitten Tom Holland sanoi, että joo, se oli törkeen siisti, tai no, näytti siistiltä, eihän mä oon ollut itse siellä, se oli sille. Siinä näkyy Spider-Manin käsi, mutta sitten se oli se on kyllä spoilaamisen maailman mesta. Se on kyllä. Toi parempi kuin olisi hiljaa vaan. Jep, niin joo. Me vielä ne koosteet, kun kaikki se haastattelee kaverit on, niin silleen, suki. Hyvin voisin haastatella itsekseenkin, mutta ei vaan uskalla enää jättää itsekseen. Tarvii handlerin, tarvii aikuisen. Joo, kyllä. Paikan päällä. No mut joo, siis jos ei siitä nyt aikaisemmin ollut niin kuin mitään epäilystä, niin nyt se on mun mielestä niin varmaa, että eiköhän se nyt ole niin suoraan jatkoa kuitenkin sille Netflix Daredevilille. Ja helpompi ottaa vastaan myös. Jep, nimenomaan, ja sitähän fanit haluaa, koska kyllä. Se oli niin rakastettu se alkuperäinen sarja. Että jos se niin kuin edes soft rebootattaisiin, niin kyllä jengi pitäisi herneä siitä väkisin. Vaikka kuulemma, mä oon kuullut, että sen Tone tulee olemaan niin kuin erilainen, mutta jos siinä on samat hahmot ja Tone on vähän erilainen, niin mua ei oikeastaan haittaa. Joo, en mä usko, että se välttämättä niin kuin, että se vähän vaihtaa. Tone voi niin kuin välttämättä ole paha. Vaikka totta kai haluaisi, että se olisi semmoista darkimpaa, mutta silti se, että ehkä se meni se kyllä tosi darkiksi. Niin meni. Että ehkä se niinku tavallaan riittää. No joo, toisaalta se kolmas oli kyllä kaikkein paras mun mielestä, koska se oli niin synkkä, se Matt oli niin maissa ja se oli jotenkin. Mutta se on ihan unelmia sielun messuista siitä eteenpäin. Tiedäkö? Kyllä, mutta no joo, totta, siitä olisi vaikea niin enää mennä sinne darkimpaan, niin nyt toisaalta se voi olla ihan kivaa vaihtelua, jos se on vähän kevyempi meininki. Kuitenkin samat näyttelijät. Kingpin, sitä odotan ja toivon, että Spider-Man jossain vaiheessa pääsisi mätkiin Vincenttiä päähän. Eiköhän toiveesi tule toteutumaan? Kyllä mullakin on vähän sellainen kutina, että voisi kuvitella, että Spider-Man tulisi jossain vaiheessa näkymään siellä kuitenkin. Että jos miettii tuota leffaakin, missä vähän, uskaltaako mitenkään spoilata tässä. Mutta on sitä vuosi, kun se tuli. Niin kyllä, että just se, että sitten kuitenkin, että kuka se lakimies siinä on, niin tavallaan, niin. Että miksi tämmöinen tavallaan easterenkin laitettaa sinne, jos ei sillä ole mitään funktioa. Tai jos olisi vaan silleen, että on vaan cool juttu nyt, miksei sillä ole mitään jatkumoa tavallaan. Ja Kingpin ja Daredevil on niin kuin kuitenkin tosi isosti osissa niin kuin Spider-Manin hommissa. Jep. Niin kyllä. Ja just Ultimate Spider-Manin tarinoissa, niin siis Spider-Man nappaa Kingpinin käytännössä tismalleen samalla tavalla kiinni, miten se Daredevilin ykköskaudessa Daredevil nappaa sen silleen, että kun ne todistaa käytännössä niin väkisin, että se on tappanut jonkun, että ei pysty luistaa irti. Ja sitten se samalla tavalla tulee backiin. Ja siitähän oli vähän tommosia niin kuin spekulointeja jo tuossa kuukausi pari takaperin, että niin kuin joko Daredevil näkyy seuraavassa Hämähäkkimies-leffassa tai Hämähäkkimies näkyy siinä Daredevil-sarjassa. Ja itsehän olen sitä mieltä, että niin kaunista päivää ei tule, että niin kuin Hämähäkkimies olisi jossain niin, se Disney Plus-sarjassa. Niin. Mutta niin mä luulen, että toisinpäin se voi olla mahdollista, koska se olisi, niin kuin, se olisi Marvelille mun mielestä. Se vaan tuntuu niin kuin, että se olisi niille todella paljon plussaa ja todella mä veikkaan kanssa järkevää tiekka laittaa Daredevil johonkin, koska se on niin kuin selkeästi, se on niin monessa sarjassa tästä eteenpäin, että siitä tulee niin kuin se seuraava vähän niin kuin MCU:n kultapoika. Ja sillä on niin iso fanikunta, ei tietenkään yhtä iso kuin Spider-Manillä, mutta silleen, että niin kuin tuolla Netflix-sarjalla ja nyt jotenkin näkisi loogisena, että sitten toi Disney Plus-sarja niin kuin saisi se vielä isommalle yleisölle ja sitten se olisi helpompi lyö leffoihin. Niin kuin. Spider-Mani taas. Niin just tuossa näkyy, kun luin Karen Page niin uutista, niin siellä alalukio oli heti joku spekulointi, että Tom Holland olisi Venom 3:ssa. Niin en katsonut videoa näin, mutta okay. Niin, jotenkin mä näkisin, että ehkä enemmän, että se tulisi varmaan aika kalliiksi saada niin Spider-Manin kokoinen IP niin TV-sarjan vierailulle. Jep, sitä mä meinan, että se, niin kuin, se on tuotannolle. Niin. Siinä jouduttaisiin karsiin niin paljon kaikesta muusta pois, että niin kuin, mä en vaan usko. Mutta jos se olisi kokonaan Disneyn IP, niin sit mä näen, että se voisi olla niinku panostamisen arvona, mutta se, että kun Sony vie kuitenkin niinku puolet rahasta, ellei yli, niin kyllä. En usko, että tulee tapahtua. Ja nythän ei ole bisnesviisasta ehkä, jos rahaa miettii. Ei. Nythän kesällä tulee kanssa uusi Spider-Man piirretty elokuva, josta tänään
tänään torstaina julkaistiin traileri, mikä näytti erittäin hyvältä, että kyllä sieltä ehkä Sony tekee nyt taas sillä sen verran fyrkkaa, että ne voi tehdä pari paskaa leffaa tässä. No siis siihen on kyllä luottaa. Siihen on kyllä luottaa. Oliko se, kun se voitti Oscarin, niin oliko se ekaa kertaa 10 vuoteen, kun joku animaatioleffa voittaa Oscarin, eikä se ole niin kuin Disneyn piirretty? Se oli hyvin niin kuin, mahdollista. Se oli mäkin niin kuin, luin tuommoisen pätkän, että niin kuin, oli ihan rikottu historiaa, joo. Modernia historiaa tuon puolesta. Huikea leffahan se kyllä on. Ihan syystä, ihan syystä. Miten, eikö Kari Mäijäkin ollut kattonut tuon uuden Addams Family-sarjan tuon Wednesday? Kyllä. Mitä tykkäsit? Mä en ole kattonut itse sitä vai? Kyllä mä tykkäsin. Tämä niin kuin Addams Family-konseptina lähtee itselle tietynlainen semmoinen emmous-goottius-synkkyys. Mutta silleen siinä oli hyvää pilkettä tuossa Netflixin sarjassa. Ja kyllä mä pureskelin sen melkein niin kuin vapaalla oli, niin olisiko ollut, että yksi jakso taisi jäädä seuraavalle päivälle siinä. Että mä tykkäsin kyllä sika paljon, se oli tosi kivasti tehty. Niin se on kuitenkin Tim Burtonin tekemään. No. Niin se näki siinä siis ihan, se oli niin Burtonin käsialaa, että no, siis se on yksi semmoisia tyyppejä, jonka sä näet niin kuin melkein heti siitä kaikesta niin kuin värimaailmasta, kaikesta niin kuin näyttelijäkästingeistä muista, että no. Okei, tää on ihan sellainen Burton, niin käytiin googlaamassa ja siellähän se oli. No. Tai, että. Ja se on niin kuin myös se niin Addams Family maailma aina näyttänyt jotenkin niin kuin siltä, että okei, tähän niin kuin näyttää jo valmiiksi niin kuin Burtonin, niin, tähän, nimenomaan. Ja se ei ole aiemmin niin kuin hypännyt kyllä. Tuohon messiin. Mutta siis se oli hauska tavallaan silleen, nimenomaan hauskaa, että se ei ollut niin. Se vaikka se oli semmoista synkkää, mutta se tehtiin semmoista tosi hyvällä niin kuin flirtillä ja niin kuin, semmoinen pilkäs silmäkulmasta. Se oli niin kuin, vähän niin kuin synkkää, mutta samaan aikaan se niin kuin hymyilit. Se oli hauskaa. Sä et kokenut itse silleen niin uhatukset. Niin. Tämä on niin kuin vaarallisen pelottavaa. Vaan silleen, että se oli hyvä pöhinä mun silleen, mielestä. Silleen, että eka jakso alkaa sillä, kun pikkutyttö menee koulu uimajoukkoon ja se heittää vittu piraajat uima-alta ja se katsoo, kuolee sinne. Se on aika darkkia, mutta sitten kun sä katsot, sitä saat välillä. Tai just nimenomaan tämä, kun se konsepti siellä, siellä on paljon sellaisia juttuja, mitkä on oikeasti, niin kuin, jos sä niin kuin, tavallaan sanot se ääneen, se lause. Tosi niin, fucked up. Tosi fucked up, joo. Mutta se oli todella. Mutta se oli tehty just silleen tolla, niin kuin samalla ilmeellä hymyissä sujat. Että kiusaa mun pikkuveli. Piraajat syötäjät. Joo, huhu. Mutta oli kyllä tosi hyvä sarja, huikea kästi. Odottelen, että tulee lisää jatkoa sille. Siinä oli kivoja viittauksia vähän niin kuin populaarikulttuuriin. Sillä oli vähän ehkä Harry Potter-viittauksia siinä koulumeiningissä. Ja sitten no, kyllä se tanssikohtaus, mitä on näkynyt nyt internetissä. Kyllä joo, se joo, oli, on nähnyt semmoinen gootti Pulp Fiction-meinin vähän niin kuin huomasi semmoisia skide-referenssejä. Ja sitten tietysti useimmissakin leffoissa nykyään näkyy just tuommoista, että puhutaan jostain niin kuin niin kuin somesta ja muusta tuommoista, että lopeta se TikTokin salaaminen. Tai jotain vähän niin kuin tämmöisiä nykypäiväisempiä, että no niin, pakirja pois ja mennään sitten otetaan niin kuin se. Ja sitten siinähän se vetti, se vetää niin kuin sellolla Metallican biisin, mutta se vetää sen niin kuin Apokalyptikan. Mä kuulin versio. Tästä, että Apokalyptikan sen. Suomi mainittu. Todellakin Torille. Ja yksi torille. Joo. Wow. Mutta joo, Wednesday on, se on rikkonut kaikennäköisiä ennätyksiä. Se rikkoi jopa niinku Stranger Thingsin season 4 ennätyksen. Että se oli niinku, nyt, oliko se hetkinen, ekalla viikolla eniten katsottu sarja. Mut milloin ekan kerran esimerkiksi Addams Family on tullut? Onko se jotain niinku, sehän on 50-luku. 60, joku tämmöinen. Periaatteessa miettii, että jos on vaikka vanhempaa sukupolvea, jolla sitten, hei, nyt on Netflixin tullut tämmöinen, tiettikö tämmöistä Addams Family, mä olin itse asiassa nuori, kun se on tullut, niin tavallaan myös sekin voi tavallaan tuoda myös semmoista vähän kaikenikäistä katselijaporukkaa, että en ihmettänyt yhtään, että on ainut yksi palkku. Nimenomaan, ihan niin kuin hyvin valittu IP kyllä siihen. On kyllä. Ja tässä kaivoin listan suosituimmista Netflix-sarjoista niin kuin kaikkien aikojen tässä niin kuin ensimmäisen 28 päivän osalta, niin Stranger Thingsin season 4 on edelleen niin kuin toi niin tavallaan kuukaudessa eniten katsottu, eli tavallaan niin katsotuin Netflix-sarja, mutta Wednesday on suoraan niin kakkosena, siinä on nytte, niin kuin ihan niin muutaman, niin kuin, ja se ei ollut vielä kuukauttakaan. Niin ei ollut kauan, niin, se on ihan niin, todennäköisesti vetää Stranger Thingsista ohi. Kyllä. Ja muutenhan nämä on tämmöistä aikaa, no Pritchard on season 2 ja season 1 on siellä peräkkäin, se on ollut helvetin suosittu. Stranger Things season 3 on siellä aika niin kuin, aika tämmöinen yksipuolinen lista, kun tätä katsoo. Kyllä. Lucifer season 5, sitä mä en kyllä ymmärrä, miksi on se. Witcher season 1. No joo, okei. Okay. Dahmerkin on noin korkea, kyllä. Joo, joo. Joo. No sekin oli ilmiö kyllä. Joo, se niin kuin nousi vähän niin kuin jopa oudon isoksi. Tai silleen, että just somet ihan tukossa kyseistä konseptia. Joo. Mutta kyllähän tuommoiset niin kuin, tavallaan point of view niin kuin, kuvaukset, josta on tietysti niin. Just vähän erikoisista hahmoista, niin kyllä ne aina kiinnostaa jengiä. Tiedättekö, mikä mua kiinnostaisi? No. Mun mielestä voitaisiin kysyä, että miten se meidän ulkomaan kirjeenvaihtaja Mikko Varemo voi tällä hetkellä? Otetaanko Mikko linjoille sitten seuraavaksi? Odotaanpa Mikko linjoille. Saataisiko me se tuohon ruudulle jotenkin hienosti? Kyllä. Kirjeenvaihtajamme ulkomailla Mikko Varemo Los Angelesissa. Miten mitä äijä on voinut siellä? Mitä sä oot tehnyt? No,
pieni korjaus alkuun Anaheimissa tällä hetkellä. Ah. Disneylandissa eilinen ja melkein koko päivä laittelinkin meidän IGC sieltä niin uudella Marvel Avengers-alueella, missä en ollut aikaisemmin käynyt 4. kertaa täällä, niin kerkesi tuossa pandemia-aikana valmistua. Ja parit NFL-pelit takana ja vähän aavikolla jylisty jätkien kanssa Jukka välissä ja Joshua Trissä ja perus oma toinen kotipaikka Venise siellä. Ja Misko, en valitettavasti, Misko oli kipeänä, niin ei nähty koko aikana, mikä oli sääli. Mutta tänään sitten Disneylandiin takaisin ja uudelle Star Wars-alueelle koko päiväksi. Jaha. Aika nice. Mitä siellä, onko se Star Wars-hotelli, oletko pistänyt niin 5 000 yö sinne niin menemään? Ei, kyllä on tässä ihan perus Hiltonissa, mikä on Suomen Skandikin hintaneet. Kaikki kunnia. Kunnia Skandikin hinnoille, nehän hyviä hintoja. On. Kyllä. No siis, mitä näkyy? Sä kävit Marvel-alueella. Kerro vähän, mitä siellä oli. Joo, no, tosiaan käykää katsoa. Mä tein semmoset sen IG-pallon siihen siitä Disneylandista, ketkä ei ole käynyt näin 24 tunnin aikana kattoon, niin sieltä löytyy sitä. Ja jakso ilmestyessäkin, niin oli muun muassa Spider-Manin kanssa pääsi ampuu 3D-nä seittejä, ja se laite oli tosi pitkä, ja siinä oli 4 vaunuja. Taisteltiin, sitten tuli noita spider-potteja vastaan, isoja ja pieniä, ja se oli kyllä ihan suoraan, kun pistit ranteen ampuma-asentoon, niin heti lähti seitit siitä, että ihan sairaan siistiä, aika fyysinen laite oli, ja sitten tämä oli kyllä niin siistiä, se oli ekana meni siihen, että pieni ilon kyynel pääsi, kun tulin ulos sieltä, oli niin hieno laite, että ei mitään järkeä. Ja siinä oli vielä sitten hologrammi, Tom Hollandin, Spider-Manin piti siinä pienet luennot, ja sitten Iron Man soitti, ja hän joutui lähteä, ja me lähdettiin auttaa. Oli kyllä todella siisti kuulosta. Sairaan hieno, ja sitten siellä oli tosi paljon noita live, niistäkin taisi laittaa pari minuutinkin videon, niin live-näyttelijällä, he ei ollut sitten ihan näitä kuitenkaan suoraan elokuvista, mutta 5-6 hahmoa oli siinä Avengers-kampuksen ympäristössä ja kävivät siellä Mbaku pääasiassa, kävi siinä kadulla ja Loki käppäilee ja heittää vähän läppää ja huudattaa yleisöä. Ja sitten joka kerta pakollinen, kun täällä on, niin maailman paras laite se Guardians of the Galaxy Escape. Ja siinä alkuun vielä se, siitäkin laitoin videon, niin toi Rocketin robotti, mihin on siis puhunut Bradley Cooper äänet, että siinä tulee ihan se robotti esille, siellä pitää Tivanilta. Tivan on kaapannut kaikki ja tulee Danskissa, se on sitä vapaapudotusta, semmoinen Helsingin isoimman kerrostalon kokoinen ylös alas. Ja sitten aina siinä on oikeat näyttelijät, niin ne on tanssinut joka kohtaan jotain ja pitää tanssimalla päästä pois sieltä. Mitä helvetti? Okei. Joo. Oliko se on siis ihan se on siis sairaanlaite, missä ne vapaapudotukset on todella korkeita, jos mietitään jotain kalastatama korkeita kerrostaloja, että niissä missään pikkupudotuksista kyse. Ja siinä on vain yksi vyö tuossa keskellä, että se on aina vähän joka kerta kuumottavaa, kun menee siihen, että ne kysyvät, varmista vaan, että se on kiinni ja muuta. Ja sitten, että sanoiko se, että left to right or right to left, että laita se, että on varmasti se oikea vyö. Ei siinä kai kukaan ole koskaan kuollut. Ei ne varmaan kertoisi meille, jos olisi. Oliko se laite? Ei kertoisikaan. Sitten muutamia muitakin laitteita kuin Marvel-hommia, mutta kyllä mä keskityin nyt siihen, kun siinä ollut ennen käynyt, ja samoin tänään ajattelin, että no Indiana Jonesin tuomiotemppeli, vuoristojunaan aion käydä, mutta pääosin varmaan siihen Star Warsiin keskittyä kuitenkin tänään, koska se on uusi. Ja sitten se, mikä on jännä, se on ollut aina remontissa tai ei ole muuten tullut käytöön, mutta tosiaan 4. kertaa, niin Pirates of the Caribbeanissa en ole ikinä käynyt, niin sen mä ajattelin, että nyt voisi kyllä tänään sitten sinne ampasta. Ja niin se originaali. Jätkille on hyvää tuliaista, on päälle puettavaa sekä sitten käyttötavaraa. Mielestäni kumpiakaan niistä ei ole meistä kukaan tuonut toiselle, että ajattelin vähän laajentaa skaalaa. Oho. Jännityksellä odota. Ampuu kovilla. Kyllä. Mitä sellaisia hommia. Onko se tähtiosotamesta siis se, missä rakennetaan itse se valomiekka? Mä en tiedä yhtään, siellä oli siis pelkästään sillä alueella, olikohan 4 laitetta jo, kun mä otin semmoisen megapassin, niin tästä just kattelin, että monelta pystyisi varailemaan, kun niihin mä oon ottanut niinku sen
sen, että pystyy sitten varaa sen ajan, niin ei tarvitse odottaa. Et eilen esim. Pääsi siihen Guardians of the Galaxyin vartissa sisään, kun siellä oli 70 minsaa niin kuin se normijono, niin mä ajattelin, että mä varaan ekaan ne laitteet, vaan mihin pystyy vaan varaamaan ja sitkään tekee niitä rakenteluja, pyörimisjuttuja sen jälkeen. Siis siellä varataan niinku, aika niinku parturiin vai? Tyli niihin kyllä laitteisiin? Joo. Joo. Okay. Suurimpaa osa noista suosituimmista pystyy ja ne nyt saattaa silti olla, että mä olin eilen siinä Cars-elokuvan jonossa, kun olin, vaikka se oli se varattu, ja sitten mä menin vielä siihen, missä oli niinku yksi, niin Single Riders, mutta siihen menee niinku, mitä mä en ollut aikaisemmin tajunnut, mutta perheet ja kaverit niin kuin siihen, ja sitten ne vaan esittää, kun ne on siinä kohdalla, että joo, me ollaan kaikki yksi. Siinä oli silti ihan törkeä jono. Pitää muistaa seuraavalla kerralla, kun on perheen tai kavereiden kanssa, että toivottavasti myös teidän kanssa pian, kuten eilen laittelinkin viestiä, että pitää kyllä päästä 300 äkkiä tänne. Mutta siis sinne, jos päästään, niin siellä me ei tunneta toisemme. Jep. Ainakaan. Ei todellakaan. Siinä jonossa aina tutustuu. Joo, jonossa tutustutaan aina. Pitää vähän aina sluipata. Kyllä. Joo. Siistiä, että Cream Karim on siellä vieraana. Seuraili eilen tuossa viestiketjua. Pääsitte siellä vähän. Ehkä ette ole vielä kertonut, mitä teette, niin en kerro. Mutta Kari, muista kohta, sun pitää heittää itsensä alasti, en mä tiedä kertoksi, että... Joo, kyllä. Mulla on mun lempparitangat messissä. Hyvä. Helvetin hyvä. Niin mitä se kello nyt on siellä sitten? Kello tulee varmaan 9, jos se on, mulle nyt näyttäisi, mutta onko se vähän vaille 7 siellä? Ja aamu 9. Joo, aika lailla, joo, just näin. Sori, että me nyt herätettiin sut tähän aikaan, mutta Ei, mä heräsin 6.25, taisin herätä, kello oli soimassa 7, mutta ei... Ja tuossa on aika aikaisin kuitenkin, vaikka ollut jo nyt puolitoista viikkoa, niin aika ajoissa tulee aina, kun täällä on niin herätty. Että ei se, tämä nyt myös paras kotonakin, päivät on pitkiä ja kerkeä tehdä vaikka mitä. Ei jää sitä hohailuaikaa iltaan, kun on valveilla jostain 7-10, niin se on semmoista hyvällä tavalla, ei stressaavan tehokasta, vaan hyvällä tavalla tehokasta. Pitkiä päiviä. Matka pitenee, elämä lyhenee. Kyllä. Joo, pitää vielä. Eilen jäi, just olin tulossa sieltä ostamassa teillekin tuliaisia, niin näin siitä Guardians of the Galaxyn laitteen jälkeistä myymälästä, vaan niin just kerkesi Black Widow vilahtaa, että en saanut kaverikuvaa, niin sen verran ehkä pitää käydä tänään sillä toisella puolella, jos kerkee. Niin vähän riimaamassa. Puistossa, että hyvin kävi pakko kertoa tuosta, en ollut siis edes yksin menossa, enkä sanoisi, ettenkö saattaisi näin tehdä lapsenmielinen aina. Mut kävelin vaan sitä ohi, olin vaihtamassa siihen toiseen puistoon. Mä katsotaan, Hessu kävelee tossa ja lapset tulee perässä. Ja sitten se nainen vaan sanoi mulle, että kuka saattoi sitä Hessua. Me vaan, että tohon tulee se jono, niin siinä oli tyyli joku kärjistä ja 100 lasta. Mä olin ekana siinä jonossa, ne oli varmaan venannut puoli tuntia, että mulla oli tämä Hessun valokuvausaika, niin... Aikuinen partasuu tulee suoraan ohikävelyyn. Sä voit sanoa vaan, että ne oli niin pieniä, että sä et nähnyt niitä. Niin. Sä et nähnyt jonoa. Sä luulit, että ne oli sun minioneita. Kyllä. Tää on niinku se Ruusmanu vaan Vinnosta fitness-videot, jotka niinku heittelee vaan niitä muksia helvettiin. Kelaa, kun Mikko kävelee yksin tuolla Disneylandissä ja 100 lasta perässä huutaa, boss, banana. Banana. Just näin. Oi, että. Olisiko sulla meille vielä mitään tuommoisia niinku tsemppaamisen sanoja? Meillä alkaa täällä kohta semmoinen geimaaminen, että joo, mitä sä veikkaat, niin, että kuka putoo penkiltä? Mä veikkaan, että Karin putoo penkiltä ja okay. Henkisesti valmistautunut. Niin pitäkää lystiä ja pelatkaa erinäköisiä pelejä hyviä. Päästäänkin sitten tuossa joulun jälkeen yhdessä tekee jaksoa, niin mä voin vaikka jättää jaksoon sitten noi tuliaisten luovutukset, niin liittyy vähän tuohon Karimin riisuutumiseen ne toiset lahjat. Kyllä, mutta sehän sopii hyvin, kun sä tulet tänne ensi kerran, niin mä edelleen tangat ja lastella lattialla makaamassa sitten, että penkiltä tippuneena. Kari moottaa täällä sua pari viikkoa. Joo, mikäs tässä ootellessa? Pitääköhän hauskaa, meikä lähtee suihkun kautta Disneyland päivä kakkoseen ja rakentelee valomiekkaa. Ihan täydellistä. Nauti ihan ajastas kuule. Hei, nauti ihan hirveästi siellä ja nähdään pian. Pitäkää lystiä. Samoin. Yes. Kyllä, kiitos. Moro. Moro. No niin, kirjeenvaihtaja on nähty. Kyllä. Edelleen hengissä.
onko meidän hyvä studioyleisö valmiina sitten niin kuin itse tähän näin, niin kuin, no voidaan puhua lihastahan silleen, niin kuin Mikko ja paikalla, niin, tota, ja sitten niin kuin itse ohjelman numero. Kyllä, meillähän on täällä tota, pieniä panoksia meidän peleihin sitten tota, semmoista tulisempaa ja vähän tulisempaa tota, herkkujuominkeja tarjolla. Herkkujuominkeja. Ja, tota, täytyy itsekin myöntää, että kaikkia pelejä en ole edes pelannut. Okay. Tässä, tai sitä pinballia en ole pelannut ainakaan, mutta tota, kyllä mä mun mielestä sitä Marvel vs. Capcomia joskus hakannut jossain friendien kanssa. Mutta, siitä on useampi versio. Joo, olemassa. Mä muistelinkin. Että, mutta eikö ne meidän aina noin kato 1 vs 1 tota 2D-tappelupelit silleen Tekken taktiikalle? Kuitenkin näin. Kohta me nähdään, että miten hyvin siinä pärjää. Joo, mä oon valmistellut meille niin kuin 5 pelin tämmöisen niin kuin, suoran. Otetaan kaikissa, vaikka katsotaan, kaksin peleissä varmaan odotetaan tehdä silleen, niin kuin, että on kaksi pelaa ja yksi on tuomari. Ja tuomari voi sitten vaikuttaa peliin silleen, kun haluaa vaikuttaa. Mm-hmm. Ja tota, pelejä on kaikennäköisiä erilaisia, mutta mä voisin luetella ne kohta, kunhan saadaan tuohon noin tota, noin meidän itse peliasema ruudulle. Muusikot talossa. Tällainen Witch Coven, tiedäkö, niin tarvitaan 3, että tämän saa tapahtua. Kyllä. Totta noin, mä oon valmistellut meille tämmöisen pienen smorgasboardin, ja ekana meillä on Injustice 2. Onko sinä pelannut Injustice 2? En ole. En ole. Okei. Okay. No en ole minäkään pelannut kauheasti. Oletteko te pelannut tota, Mortal Kombatia? Jonkun verran. Kyllä. Okei, okay, no tämä on, niin käytännössä sama peli. Tämä on niin riiskinnattu. Tota, Mortal Kombatti. Ja pointtia on silleen, että kun meitä on 3. Me otetaan aina vain 1 vs 1 ja häviäjä joutuu ottamaan shotin. Ja shottina meillä on tässä tämmöistä ruskeaa juomaa. Ja tota, pitäisikö mä ihan kokeilla vaan, miltä tämä niinku tuntuu, että jengi näkee, että tämä on varmasti niinku the real deal. Joo. On niin paljon sariksi, että mä en kyllä uskalla tehdä näin. Mutta nyt todella varovasti. Ei edes ehtinyt ajatella ennen kuin otti tollaisen riskin, mutta no, mutta ehkä sitten vaan. Herro, josta. Ja voi laittaa ehkä semmoisia puolikkaita. Voi ottaa puolikkaita. Mutta silloin kun häviää, niin se joutuu juomaan kyllä kokonaan. Joo. Okei, mä taas jo hävitä. Ai saa. Äijä on ollut baarialalla niin monta vuotta, että se rupeaa menemään ihan. Joo, ei kyllä. Kyllä toi ei mene edes harjoittelupiikkiin. Eli vähän niin kuin jos joku epäilee kotistudiossa, että onko ehtaa tavaraa, niin kyllä se on. Ja tota, siis juomapelinä mennään ja katsotaan, kuka putoaa penkiltä. Ja jotta homma ei menisi liian helpoksi, niin jos tulee aivan hirvittävä virhe, niin meillä on myöskin hot saucea. Ja tota noin, niin jos tapahtuu virhe, niin sitten otetaan shotti hot saucea. Poppamiehen hot sauce rokoto for tacos and pizza and supernörtit. Tai ihan muuten vaan. Mä toivon, että te olette valinnut jonkun muun, koska siis toi on oikeasti niin kuin hella strong, mutta tota noin. Joo. But siis first of all, I didn't sign for this. Mutta ei mitään, let's go vaan. Tota, kiva, kun oot täällä yhdessä. Joo, yhdessään näitä. KPS arvotaan ensimmäiset parit. Mä en tiedä, mitä tää niinku tapahtuu. Katsotaan tästä. Ollaanko silleen niinku Y, K ja K? Joo, just näin. Y, K, K. Elikkä meikä tippu. Okei, no niin. Tää oli helppo nakki. Mä oon jopa huojentunut tästä häviä. No, sä pääset pelaamaan kyllä kohta. Älä huoli. Ah, niin mulla on kato. Mä otin sulle tästä ohjelmaa. No niin, sä otit jo. No niin. Ai ja askeleen. Ota, älä kirjaudu sisään. Joo. Just näin. No niin, let's go. On tehty kyllä tosi näyttävästi. Mitäs me nyt tehdään sitten? Onko niinku Karimo sitten voittajaa vastaan vai häviäjää vastaan? Kummin? Otetaanko voittajaa vastaan? Otetaan voittajaa vastaan. Vaikka voittajaa vastaan. Niin. Häviäjä saa aina hetken sulatella sitä shottia. Se on muutenhan totta. Miten yhtään, miten nämä niinku toimii, mutta niin. Me ollaan muuten väärinpäin näissä. Tota noin, äijä nyt eri puolella. Totta. Älä. Mitä? Äijä teki joku kunnon kombo. Oho, mistä se kamehameha? Kuole. No. Let's go! Aika tiukkaa. Mikä toi on? Toi on joku kunnon... Se on kyborgikampetta. No ei tuokaa se huonompi. Mitä mä tein? Kuolit sä? En. Tässä on vissiin... Onks se silleen, että... Mistä se tekee ton sähköisku?
Ei, ei. Nyt on kyllä niin... Eka, buujaa. No niin. Kuoliks mä nyt vai en? Ilmeisesti. Se oli niinku eka oli varmaan muu. Ei. Joo, just näin. Joo, eli teillä on selvästi näköjään kaksi health baria. Joo. Untouchable. Ei, toi on paha isku. No. Mistä sitä se teki? Tää on kyllä hyvä. Tää on kyllä hyvä nää tämmöset tappelupelit, kun sä niinku opit pelaa. Oh, äijä voitti. Woohoo! Let's go! First round! Voittaja on helppo hymyillä. Onks se nyt? Ei oo todellista. No. Ai. Mutta ääntä kohti vaan sitten. Mä täytyy varovasti kuunnella näitä lehtiä. Just näin. Ne harmittaa. Ei oo kaikki muovipäällysteisiä. Mä itse asiassa yksi päivä mietin, että jos niin muovipäällysteisiä kaikki lehdet himassa, että kuinka minkälainen projekti se olisi, kun niitä varmaan joku tuhat siellä kuitenkin. Se on samanlainen kuin se mun Magicin kansijoitusprojekti. Se alkoi toukokuussa ja se jatkuu edelleen. No niin. Joo, siitä voi tulla pitkä, jos on paljonkaan tavaraa, mitä laittaa. Oi, et... No niin, Karim, onnea matkaa, onnea matkaa. Let's do this. Veikollahan nyt vähän niin kuin jo... Kyllä, ootas, mä mietin, pitäisikö mua ottaa siihen paikalle ihan... Joo, tähän vaan, tähän. Joo. Hyppääks mä vaikka äijän spotille sitten vai mitenkä? No mä vaan, että... Onks tämmönen niinku tämmönen? Nyt jos mä menen tähän ja... Sehän käy, se voi olla aina kato tuomarin penkki. Just näin. Niin voi olla. Tästä tuomari, Punisher. Ole. Mä muuten aina miettinyt, että hassu suomalaisen. On vähän. Jep. No niin, ai niin, totta kai. Yes, eli käs. Continue. Sitten select a new fighter. Choose your character. Ei mitäs. Mä lähdin pois. Äijä meni maailman menuun. Ei se mitään. Lähtökohdat hyvät. Multiplayer versus. Joo. Sitten mua kaduttaa jo nyt tätä meidän. Joo, siis ihan siis... Eli sit painat vaan X. Hikoaa kädet kauhusta. Mikä tää on? Mikä on? Onks tää on jostain Green Lanternista tää hahmo? Koska se on joo, eikö se joo. Mikä katti silloin? Mä haluan olla tää nyt. Niin sillä on kuin kissa mä lähden. Joo, kisuu. Joo. Se on tommonen lentävä punainen kissa tossa mestoilla. Kukahan mä haluaisin olla? Mä haluan olla joku semmonen, joka ei mulle hirveen entuudestaan tuttu. Joo, mäkin otan jonkun toisen. Otetaan Batman vs Robin tai joku. Mä voin olla Robin. Ota se Batman. Joo, mä en halua olla Batman. Mä olla Batman. Onko sä Robin? Oli, joo. Vähän tommonen huppupäinen. Joo, mä en muista, onkohan tää se tota... Mikäs niistä Robineista tää on? Tää, onks tää, eihän tää Damon, ei tää varmaan toi ei oo se Titans siis varmaan. Ei oo tää. Tää ei oo se, joo. Otetaan random. Yes. Sinne vaan. Et sun pitää liikuttaa kans. Paina X vaan. No painaa vaan X. No niin. No me valittiin eri kentät, ei se mutta sitten kompromissi tehtiin. Hyvinhän se toimii. Toimii. Oh. Hommat etenee. I'm on the hell game. Ennen. Joo, se on. Melkein. Joo. Okei, kumpi on Batman, kumpi on Robin? Mä oon Batman. No niin. Tää tarkoittaa siis, mä oon se voittaja. Mitä mä teen? The Boy Wonder. On sillä kuitenkin Robinin väri. On. Miekka. Jumalauta, mitä siis. Aika epistä. Missä on Batman-mobiili? Ei hitto näitä. Ui mitä? Äijä vetää skidia turpaa. joo, tiedätkö, klassinen sille. A mikäs tää peli on? Painoiko väärää nappia? Onks tääkin tämmönen portaisiin työnnettävä hahmo? Joo, siis tyyli. Näköjään tuli patsaaseen potkittava. Mitä? Äijä vetää huolta turpaa. Paljastui, että Karim on pelannut tätä noin 3 vuotta tätä peli. Joo. Just tuossa maailmanmestaruuskisat ensi viikolla. Just niin. Vitsi. Mitä? Äijä ampuu vaijerin päähän. 0,5% maailman. Kyllä. Pelaajista. Ei, mutta ehkä enemmän itsellä se, että kun mainitsit alkuun, että tää on vähän niin kuin Mortal Kombat. Mitä? Niin, saanko niin, nimenomaan. Sieltä okay. Vähän kaivaa. Mikä on Clash Available? Mä en tiedä, mä haluan astua tohon sun hienolle. Ui. Mitä? Mitä? Hei, mä ostan tän pelin tänään himaa. Karim, sä tulet meille. Joo. Eipä tässä, mulla on itse asiassa vapaatakin nyt sopivasti vähän niin tässä. Ei tässä mitään. Voi herra isä. Onko se jotain, mistä sä haluat puhua mun kanssa? Miksi sä hakkaat mua kovaa? Joo, eiliseltä keikalta tota vähän. Sä vedit liian hyvin. Miksi sä näytit niin hyvältä siellä lavalla? Oikeastaan mulla oli hirveet alemmuskompleksit, bro. Ootasko mä näytän sun ihan kierpotkun päähän? Tuosta lähtee. Ui, miten kome. Älä nyt. Ei mitään tommosia nivusiin lyöntejä, jätkä. Aha, nyt ollaan molemmat tiputettu toisemme. Paitsi mulla on tässä... Vähän vakavampi mitä? Tilanne. Mitä sä veit mut vaan jo? Toi on kyllä toi vanha kunnon kiertorarvokaa. Mitä? No niin. Wow!
Robin pistää sieltä. Mitä? Nyt tulee muuten finisheria. Sorry, dad. Ja vielä räjäytti. Ai. Siis bro. Mitä hitsoa? 7 iskoa miekalla ja sen jälkeen räjäytti. Jep. Ja sit vaan taikurina pois. Joo, missä se häviäjän kuppi olikaan? Että... Se, missä sun, tossa sun kuppi. Otetaan alalta pulloa. Täältä itselle siitä. Oi, ei. Eli first time playing this game. 2-0. Se huijaa. Oho. Se huijaa. Me olisi pitänyt aina aluksi ottaa silleen, me kolme silleen, että valitse pelaaja ja sitten semmoinen NPC-stanssi silleen. Choose your character. Todellakin. Pitääks mun ja Karmin ottaa vielä? Kyllä se vissiin. Kyllä se varma kuuluu asia. Onks mä ultimaattinen häviäjä vai kumpi se on? Voi herra isä. Aika mukavaa tää häviäminen. Tosi mukavaa häviäminen, siis suosittelen kokeilemaan. Tosi makea peli kyllä oikeesti. On, pakko sanoa kans, ihan super näyttävän näköisesti tehty. Hahmot on niinku, silleen okei, kuitenkin aika konseptina semmonen Mortal Kombat Tekken tyyppinen, mutta silleen, että sä jaksat katsoa nyt hahmoa ja taustat tosi kauniin näköisiä. En näkisi ollenkaan, että menisin täällä niinku ostokoriin tää peli. Tosi hyvän siis, näköinen. Kyllä. Siis näyttää paremmalta kuin mun DC-leffa. Quit the main meno vaikka sieltä joo. Vaikka New Fighteri vaan? Ehkä... Vai kenttä pitää vaihtaa kaas? Molemmatkin. Select yes. New Fighter, yes. No niin. It's beginning to look a lot like Pitäskö mun olla väliin putoja sitten? Katsotaan miten nopea. Flash versus Superman, kyllä se on niinku se juttu. Niin. Meinaatko, että se on se juttu? Let's kyllä. Go. Ok. Eikö se ole se klassinen juoksukisa? Niin, mutta mietin vaan, että nyt kun miten niinku tuossa Snyder Cutissakin näki, niin kyllä niinku tavallaan Flash sen tilanteen pelasti, eikä teräsmiestä kyllä mä taisin valita vähän huonosti. Jaha, no saas nähdä. Mä tulin niin nopeasti, kun mä pystyin paikalle. Tuli heti, kun sanoin. Joo, tuli heti, kun oli käsky. Let's go. All right. Tosta, joo, no niin. Tuppa käymään. Katsotaan mikä kuvio. Vittu tulee selkää. Vittu, että tulee selkää. Ota se kiinni. Ota kiinni se. No. Nyt on niin vitu lopettu. Sun äijä tässä on mitään järkeä. Oi. Jep. Oi. Vähän erilaista selkähieronta. Flash vs Superman. Tasasta on, tasasta on. Kuka se rengas siitä, bro? Se pitää ottaa seinät pois se rengas, bro. Uho, ohi. Vähän selkää ei, välissä. Toi ei ole Ezra Millerin Flash. Oho, nappasi ilmasta kiinni. Loppu vitkuttelu. Jumalautta. Antakaa mun olla hetken. Tuo käymä. Oliko kävi hakea joku Hodarin välismi. Aika siisti. Äijä tuli nälkä. Joo. Tässä nyt vähän vitkutellaan. Niin. Miten mä oon näin huono tässä? Tässä on mitään järkeä. Ei kun se johtuu vasta, mä oon niin nopea. Ei ees kato peliä. Ei, mä oon niin nopea. Kerkeä hakee Odarikin välissä. Okei, nostaa sinne. Eli nyt meillä on tasatilanne. Jee, paitsi äijä vähän johtaa. Pikku se johtaa, mutta... Noin. Mikä? No jos siitä. Mulle ei ryttyillä näköjään. Elikkä tosta. Nice. Mä vähän rengasta kyytipojaksi. Ui, nyt en halua, että kosket muuhun. Näyttää vähän siltä, että tuo sattuu. Mä arvelinkin, että toi vähän sattuu, kun koskee. Parkour. Ja se oli siinä kyllä Snyder Cutissa toi Flash ei. Aika kovaa juos Supermania karkuun. Nyt näyttää vähän eriltä tilanne. Okei. Okay. Olisiko meidän pitänyt ottaa yritys tähän tämmönen kaksi häviöä putkeen, niin se on. Onko tuplata kuitti vai? Rokotoo. Se rupeaa rokottaa. Niin se muuten rupeaa. Rokottaa. Mutta ei se mitään. Tavallaan nyt on Injustice nähty, että seuraavaksi me vaihdetaan jonkin vähän helpompaa peliä. Koska mä suunnittelin nää vähän silleen, että saada vaan vaihteluita aina. Kyllä. Oh, en mä jaksais, mutta... Ei se auta kuule, kun täällä olisi tämmönen käänteinen voitonmalja sitten. Oi. Tää oli kyllä aika jännää. Tälleen ihan ekakertalaisena vietiin. No, jep, se riittää. oliko häviäjällä sanavalinta? Ei siitä olekaan hyvä. No niin. Huhhuh. Mä teen tuohon tommosen kato väylää. Joo, ehkä on hyvä tehdä väyläsi. Tekee pikkusen tilaa. Hyvät hyssykät.
Oho. Tässä on mun nyssykä. Tota, no niin, todella näyttävän näköinen peli. Minä vuonna tää on tullut? Eikö tää ole kyllä, on tää niinku ollut? On tää ollut useamman vuoden. Olisiko tää 19, 18, 19? No siis grafiikkojen perusteella voisi kuvitella, että ihan vast vähän aikaa sitten tullut. Mutta ainahan on ollut kyllä aika hieno. Oliko tässä tota noin, se on kyllä totta, onko tässä niinku story mode tossa pelissä kanssa? Mun mielestä ainakin ykkösessä oli. Joo, mä muistelin, että siinä oli paljon niitä niinku animaatiopätkiä noista tappeluista. Kyllä. Ja varmaan just joku story mode ollut silloin semmoinen. On. Tekkenissäkin se oli kaikkein siistiä, kun sä sait sen storyn läpi aina. Joo, just se. Se oli niinku parhaimmat oikeastaan, se on ihan totta. No niin, sitten otetaan vähän flipperi. No niin. Tässä on nyt Marvel-pöytiä useamman laine, joten voidaan katsoa, saadaanko jonkun näköinen konsensus siihen, mitä niinku haluttaisiin pelata. Täällä on Avengersia, täällä on eri... Oho, täällä on aika monta. Fear Itself ja Infinity Gauntlet ja World War Hulk ja tommosia niinku tarinajoittaja, Civil War on. Pitäisikö meidän ihan Mikon kunniaksi vetää Moon Knight? Mäkin tuijottelin sitä Moon Knightia. Aika kova huutohan. Täällä on Mikon suositus myös pöydällä tänään mukana. Erittäin hyvä valinta, otetaan Moon Knightia. Ja tota, pelataanko yksi kerrallaan ja sitten katsotaan, että kuka voitti, vaan pelataanko multiplayer? Periaatteessa, miten multiplayer toimii? Koska sitten jos me otetaan niinku single player, niin kaikki pystyisi vetämään vähän niinku yhden soolo ja sitten se vähän niinku voisi vaihtaa niin seuraava pelin jopa sitten. Niin, miten tässä multiplayer toimii? Se mua kiinnostaa pinballissa. Onko se niin, että tuleeko näyttää samaa? Ei, vaan se on niinku flipperissä multiplayer, mennään silleen niinku, että sä pelaat yhden ekan pallon, silläkin sä pelaat ekan pallon, silläkin mä pelaan ekan pallon, sit sä pelaat tokan pallon, sit sä pelaat tokan pallon, sit mä pelaan tokan pallon. Ja tohon tyylisesti. No pitäisikö ottaa tolleen kuitenkin? Joo, toi käy. Joo. Mulle käy kans. Sekin käy. Sekin se käy. On melkein sama. Se on se normaali baarityyli kuitenkin. Niin, kyllä, se on vähän niinku kuin single player, mut sit no, se on vaan laskee pisteet. Single playerissa pääsee vaan niinku ehkä vähän enemmän siihen peliin. Niin totta, joo. Mutta niinku, mut toisaalta tässä tulee vähän jännempää, kun se kyllä, vähän kestää joo, niin pidempään, että kuka voi. Halutaan kaikkea jännää. Multiplayer. Kaikki jännittävä kiinnostaa ylipäätänsä. Hot seat. Mitäs Karim tälleen anime-miehenä sulta? Ikuisuuskysymys. Kuka voittaa? One Punch Manin Saitama, Superman vai Hulk? Ei, kyllä tää on ihan hands down helppo. Tää on siis tota... Ai niin, sulla on sama kuin mulla. Sen verran pitää kättä vilauttaa, että kyllä se Saitama vie tämän keissin. No huhu. With se one on, punch. Ei, kun se on vielä, siis se on niin tylsä vastaus, mutta se on vaan kylmä totuus. Se ei se silleen vaan, ei ole vertaistaan. Ei ole voittaja löytynyt. Ei ole Saitamalle vielä. Kukas haluaa aloittaa? No sit ensin vaikka... Vessä sieltä mallia. Tai no mä olin äsken poissa, niin mähän voin aloittaa. Onko se sillä ohjelma? Joo, sillä on. No niin. Eli okei, okay, tota... Nämä on makeita nämä, tota noin, niin. Vähän tuommoista pientä retroakin twistiä. XL Launch ja L2, R2 on noin, niin kuin noin. Joo. Just noin. Ja mitä pidempään sä pidät sitä pohjassa, niin se vetää niin kuin sitä just näin. Mitä kovempaa. Niin tavallaan lataa sitä. Just näin. No sinne niin lähtien. En tiedä, onko ikinä pelannut tätä Moon Knightia, mutta ostanut olen, mutta... En tiedä, onko pelannut. Tuolla ylhäällä pyörii joku tommonen spaceship. Heti meni pallos. Oho, ai se pelasti sen. Mä en tiedä, huomaa, että mä en ole pelannut, koska tuota kameraa ehkä voisi jotenkin säätää, että se seuraisi tuota palloa. Niin. Eikö äijä kuitenkin aika pinball-miehiä? Olen kyllä, mä oon todellakin pinball-miehiä. Muistelin, että sä oot käynyt lintsillä vetää useampaan koneeseen jotkut ennen. Joo, mä oon. Pelaan harrastuksekseni. Niin sä oot Linnanmäen kauhu. Kyllä. Okei, nyt mä aukestaan syksy korttelisen. Meitsi kävi tuolla Rukalalta just keikalla, niin siellä oli erittäin hieno Mandalorian flipperi tota noin. Oi jumala, meni rumaasti sisään. Oli vähän olo. Karim seuraa. Pitäisikö sitä kameraa säätää vähän? Mistä säätää sitä? Mä luulen, että parpa starttia. Tästä on just sitä. Hetkinen. Ei, ota backia. Operators meno, mitä se tarkoittaa? Ei, okei, okay, cancel. Kyllä, ei. Mikäs tuo oli, jos sä menet tuohon äskeisen näkymään, niin jos sä menet tonne? Joo, sinne just. Video. Video. Ei, kyllä se on edelleen. Ei. Aika mielenkiintoista. Kyllä siinä aika hyvin saa. Screen layoutti myöskin oli siellä. Missä oli screen layout? Vielä taakkepäin. Siis sinne, just ai sinne. Tähä. Ah, niin totta. Ei, tääkään ei ole se. Mä en tiedä.
Mä en muista mitä. Äsken kyllä tuntui, että se oli ihan sujuva. Mä luulen, että se pitäisi saada sitten, kun pääsee tää peli. Hei, nyt alkaa. Siitä kato. No niin. X-stä laukaisee se. Joo. Ja sit oliks ne pikku vai isot? Ne näkee molemmat. Joo. Okei. Mä kyllä kräkkään sen vielä, miten se kamera säädetään. Mä kräkkään tän pelin tässä välissä. Olikin vielä lähteä kotiin täältä sitä voittajana. Rise again! Lähtee uudestaan. Joo, joo. Se seivas sun pallo. Heti kun pääs sanomaan. Mä sanon muutama vielä. Katsoinko kukaan yhtään paljon Veikko sai pisteen? En muuten kattonut. Kohta eikö se varmaan lataa ne pointsit? Joo. Siis mä haluun tämmösen Moon Knight Flipperin niinku oikeeseen elämään. Jep. Ois ihan liian leija. Mä haluun kyllä oikeesti semmosen oman kreivin, missä on leffateatteri, flipperi, pöytäfutis. Ne on niinku ne pakolliset ainakin. Pöytäfutis on kyllä siisti. Okei, okay, mulla on pakko. Ei ole. Mistä sitä? Hetkinen. Ei, no niin, nelosesta. Monta näitä on? Näköjään. Äsken meni niinku 7. Launch the ball lukia. Joo. Nyt se seurasi. Joo. Vie vitonen näyttää hyvältä. Joo. Mä valot heijastan niin, että mä en näe tuota vasenta puolta ollenkaan kentästä, mutta ehkä ei aina tässä haita. Meitsillä kanssa. Vähän kuulostaa häviäjien selittelyltä. Kyllä mä olisin muuten, mutta. Tuolla on jotain tuolla. Äijä pelaa kuin pro, että se ottaa haltuun ja lyö just sinne, mihin haluaa. Joo, joo. Meitsi on aina silleen paniikissa, että älä mene välistä, älä mene välistä. Klassinen. Pakko paina nappia, kun se on alhaalla. Pakko myöntää, että mä oon kyllä jo flipperi mun harrastus. No, aina voisi olla huonompiakin harrastuksia. Se on hyvä, että oli tää seuraava peli ton äskeisen jälkeen. Se on totta. Mut siis on se myös totta, että flipperi on kyllä snadisti säkäpeli, että se on niinku... Ei ole olemassa sitä pinball wizardia, tiedäkö, silläkin tippuu pallo joskus. Että... Joo, varmasti kyllä. Mutta fysiikan lakeja tuossa noudatetaan. Juurikin näin. Something on your mind, Crawley? Crawley. Et voi hallita fysiikan lakeja, mutta voit ymmärtää fysiikan lakeja. Ei tainnutkaan näkyy tuota alusta esimerkkinä tuossa TV-sarjassa. Ei, luojan kiitos, että ei näkynyt, koska mun mielestä se on ainakin sariksista ehkä tyhmin juttu. Mä en niinku... Toi on kanssa niinku ehkä varmaan yksi niitä juttuja, mikä saa se yhdistettyä Batmanin myös liikaa. Jep. Koska silleen, se sehän näyttääkin ihan Batwingilta. Niin. Vaikka Moon Knight asuu jotenkin. Ehkä se voi olla kans, että kun on nähnyt Batmania niin paljon useampia vuosia elämästä, niin Moon Knight asuu jotenkin paljon freshimpi. Niin. Erittäin totta. Se on jotenkin niin vitulleen ja toi luukki jotenkin, vaikka se on... Ja mun mielestä koko ajatus luukki siitä niin kuin mun mielestä on paljon päädäisimpi. On. Pukeudun on valkoiseen sen takia, että ne kaikki näkee, kun mä tulen. Kyllä näyttäisi nyt hohtavinen tuplapalloineen siltä, että taisi nyt olla meillä tämän rundin voittaja. Ei se mitään, kolme palloa. Joo, mutta otetaanko me rundin väleen kuitenkin? Vai ihan eikö siis, nyt sulla on tokapallo. Joo. Okei, mulla oli 3 miljoonaa, Veikolla on. Eli onko tossa toi viiva näyttää, että sä oot toi sininen tuolla kauimmassa? Joo, se voi muuten olla. Karim on toi vihreä. Okei, eli ei otetakaan joka rundilla omaa shottia. Joo. Ei todella, ei. Otetaan pelin päätteeksi vaan, niin pysyy vielä ihan... Inhimillisenä. Vittu meni. Ai, kun on pahat. Vittu. Onpa tiukkaa. Vaikeita palloja saat kyllä. Pakko sen verran kyllä, kommentoida täältä kisastudiosta. Jos Veikko saat kuoletettua se pallo johonkin, niin sit sä voit vaihtaa sitä näkymää myöskin. Tai tossakin, kun se on niinku... Ai niinku pysäytettyä. Niin. No, mistä se vaihtuu sitä? Neljästä. Ota okay, just näin. No ja just toi heti, kun tässä alkaa miettiä jotain yhtään mitään muuta kuin, että pallo ei mene sisään, niin sit se menee. I don't even know who I'm dealing with. Äijä meni Karimista ohi, mutta toisaalta sulla on toka pallo menossa, että se nyt oli... Joo, kyllä, että Karimilla on tasoittava. Kato, Bushman! Fuck you, Bushman. Onko sulla tuttipulloja vai granaatteja sen vyöllä? En ole varma.
Ei! Oi! Miten? Aika hyvän näköistä palloa kyllä. Ball out. Onks siellä se? Joo, vihreä. Nyt se on Karim. Ja nyt sä voit tässäkin vaihtaa jo sitä, niin kuin tässä haluat. Niin neljästä. Just niin. Karim mä tunnetaan, tunnetaan myös nimellä Karim no. Job. Ja näin tämä jakso muuttui ei-lapsiystävälliseksi. Tämä ei ole ikinä ollut lapsiystävällisiä. Joo, nämä ei ole ikinä ollut lapsiystävällisiä, eikä poliittisesti korrekteja, joten... Ei todellakaan. Enjoy. Let's do this. Mä oon tälleen taktinen, mä vaihtelen vähän väliin kuvakulmaa, tiiotsä, ihan kameramiehenä juoksee tälle. Mä luulin, että äijä vetää multipohja, mutta ei se ollutkaan, se oli vaan taktinen. Taktinen kameravaihto. Yep. Ja tosiaan, jos joku vielä tässä vaiheessa kuuntelee jaksoa Spotifysta, niin... Kannattaa vaihtaa videolle. En tiedä, ollaanko saatu jo Spotifyhin video tähän mennessä vai YouTube, mutta vaihtakaa video päälle. Jep. Kato, onks Karin menee Veikosta ohi noin. No niin. Mä en sitä myrkkyä juo enää. Pakko alkaa hommiin. Äijähän tykittää huolella. Todella hyvin. Kyllä. Sun niin pallo on liekeissä. Niin mitä on. Nyt sä otit jonkun jousipyssypallon sieltä? Joo joo. Mitä? Pystyt ohjaamaan sitä? En pysty ohjaamaan. Pane äksää. Mitä tapahtuu? Mä pystyn ampumaan morjens. Mut eikö sä ohjaa sitä tateella? Eikö pysty liikuttaa? Ei liiku. Äksistä pystyy ampumaan. No, sä saattaa sitten niinku... No mutta... Goddammit. On mä huonompikin palloja. Nyt siellä on joku auto liekeissä ja kaikkea. Ok. Mikko, tässä on sulle hyvä peli. Jep. Saa tulla koittaa. Tää on Mikon mielestä olee paremmin kuin se Moon Knight-sarja. No, todennäköisesti. Äijästä ei kuulu enää mitään, kun sä saa te käsinsä. Eikö se muutenkin ollut semmoista puhetta, että Mikko hommaa pleikkari? Joo. Kyllä. Mikko saa mun pleikkarin sitten, kun mä saan vitosen jostain. Junnu vuoro. Tässä on semmoinen homma, että tää peli on itse asiassa pleikka kolmosen peli. Ja näitä pöytiä ei saa ostettua tähän niin kuin nelosen versioina ollenkaan, mutta koska mä aikana ostanut tämän kolmoselle, niin sain ne tähän vielä. Että se joutuu tähän melkoisia voltteja, jos haluaa. Niin kuin. Junnu, kerros tähän väliin muuten näistä One Piece-pelikorteista, mistä kerroit. Vaikka on Karimia kiinnostaa isosti kanssa. Todellakin. Karim tykkää julkaisusta samaan tien. Tänään 15. päivä, kun kuvataan. 16. päivä tulee Suomeen myyntiin One Piece Trading Card Game, jota olen odottanut erittäin paljon. Ja se on siis ensimmäinen länkkärikielinen, englanninkielinen One Piece korttipeli, mitä tulee. Se aiemmin julkaistiin japaninkielisenä ja sitten tuli pari ekspansiona ja nyt se julkaistaan niin kuin länsimaille. Ja itse aion ainakin iskeytyä kiinni, koska se on ensimmäistä kertaa julkaistaan länsimaille ja yleensä aina nekat julkaisut on semmosia niin kuin aika rareikamaa. Niin, nimenomaan. Niin, ajattelin. En nappaa. Mä tiedä, mä en ole viimeisen 30 sekuntia pystynyt kuuntelemaan muuta kuin mitään muuta kuin sen, että mä mietin, miten mä käyn hakemassa sen kortititellä tai sen pelin ylipäätänsä. Siis ei, Karin, me halutaan pelaa sitä. Eihän siis musta ei kuulu taas kahteen viikkoon mitään. Ei saa ihan suurempaa. Kuuluu, kun mä sun luona pelaamassa. Niin, nimenomaan. Sepä. Pistetään, tehdään vähän kato studiohommia sen samalla ja muuta sitten. Jo. Pelit pyörii. Mut onpa siisti homma. Se on kyllä semmoinen konsepti, että siitä voisi jauhaa vaikka ummet ja lammet. Joo. Niin, sullakin on tätä Magic-historiaa kuitenkin. Sä oot pelannut MTG:tä, niin... Joo. Ja mä luulen, että tää trading card game One Piecestä saattaa olla niinku ihan oikeasti iso juttu. Se voi oikeasti nostaa niinku tietynlaisella nörttipäillä oikeasti niinku ihan jopa suosionsa. Toki silleen One Piecekin kuitenkin käännetään niinku suomen kielelläkin, että on täällä sen verran sitä lukijakuntaa, koska he sitten tietenkään tehtäisiin, jos ei täällä olisi joku kolme tyyppiä, tai tyli minä ja me kolme silleen lukettaisiin niitä. Niin. Kariminkaanhan varmaan meillä alkoi samaan aikaan niinku uudestaan toi One Piece-innostus. Olisiko ollut 4 vuotta sitten, kun alettiin kattoa sunkaan, ja sen jälkeenhän mä sitten vuoden sisällä ostin ne kaikki kirjat itselle, kun oli pakko päästä lukemaan. Joo, mä muistan itse aikoinaan, kun mä oon skidinä kattonut niinku One Piecea, kun on tosiaan kaksoskansalainen, niin Fajaluona pyöri paljon tuo niinku satelliitti-TV, että sieltä tuli niinku noita arabimaiden kanavia ja muita, niin siellä tuli niinku arabidupeilla. Just oli kysymästä, niin oliko arabidupeilla? Arabidupeilla tuli One Piece. Sieltä mä oon nähnyt, se on mun ensi kosketus periaatteessa One Piece. Sitten sen jälkeen mä sain käsiili vähän mangaa, ja sitten mä kuitenkin sanoisin, että jos esim. Minusta ja Valentinista, niin Valentin on enemmän se manga-jätkä, ja mä tykkään enemmän katsoa sitä animea niin kuin tietyssä mittakaavassa. Kyllä mä tykkään myös sitä mangan lukemisestakin siinä konseptissa, mutta... Miten koska niillä on aina semmoiset hassut murteet ja niin kuin hassut äänet, niin pystytkö sä yhtään matkimaan meille, miltä kuulostaa One Piecein arabidubi?
En kyllä pysty. Sitä mä en osaa. Tai siis mä en... Koska mä en pysty kuvittelemaan yhtään. No on semmoisia juttuja, mihin mä en itse oikein edes pienellä kiinnittänyt huomioon niinkään. Kun sä vaan niinku katoit ja kuuntelit, etkä niinkään osannut ottaa niitä nyansseja sille. Okei, One Piecessäkin on niin lukuisia hahmoja, että niinku kun animea katsoo, niin siellähän on myös tämmöisiä niinku... Niillä hahmoilla on semmoisia tietynlaisia niin kuin esim. Manereja tai erilaisia nauruja. Joo, niin on nimenomaan. Tosi iso. Naurut on tosi... Siinä lähti. Sieltä lähti, joo. Oliko tämä mun pallo muuten? Sun pallo. Okei, okay, joo. Niin siellä on just niitä paljon niitä manereja, kun kuitenkin puhutaan, että niinku, niinku siis sarjasta, missä on niinku satoja hahmoja. Yeah. Eikä pelkästään vaan semmoisia niinku ihan random sivuhahmoja, vaan niinku animen puolesta saattaa olla useampi jaksokin niinku jotain tämmöistä ei niin tärkeää hahmoa. Mikä on siinä, niin tavallaan sitten, kun jos ne ilmestyy vaikka muutamaa arkkia myöhemmin uudestaan kuvioihin, niin sä tavallaan löydät helpommin niiden manerien kautta sen hahmon. Jep, niin. Raisuken, sulla jatku. Noniin, mä sain uuden armopala. Nyt mä en sitten tiputakaan tätä enää, tästä tulee 4,5 tunnin jakso. Oi. Heti kun menin sanomassa, niin käytiin vähän reunalla. Ja One Piece on se niin kuin hyvä puoli, että siinä niin kuin filleritkin on hyviä, mikä ei aina ole kyllä animessa. Niin kuin... Kyllä. Totta kai, kun nehän ei... Niin, totta kai, kun se, että manga tulee vähän perästä noin uusimmissa niistä, niin on ollut vähän myös pakko antaa sitten viikoittaista sisältöä katsojille, mutta siellä on myös ollut aika paljon semmoista juttua, mitä ei esim. Mangoissa ole ollenkaan. Että saattaa olla just jotain semmoisia vähän höpö-höpö-jaksoja, että porukkaa vaikka jossain saarella, missä tota noin... Vähän niin kuin vaan chillailla ja hengataan niiden hahmojen kanssa. Siellä on niin semmoista tavallaan, voisiko sanoa pelikielellä, että vähän niin kuin lobbyssä hengailua. Joo. Myös paljon. Tutustutaan mutta, vähän. Mutta kyllä siis pakko sanoa, että en olisi kyllä ehkä uskonut, tai silleen, kun jos olin itse se animea katsova outo tyyppi silloin peruskoulussa, niin silleen, että jossain New Yorkissa on niin kuin isoilla näytöillä näkynyt tämä One Piece uuden leffan niin kuin traileriin ja muuta. Että silloin aletaan puhua jo aika iso mittakaava. Yep. Hetkinen, oliko se aika sanoit mulle, että Batmanin sariksen ohi oli mennyt tuo One Piecein myynti nyt? Joo, niin kuin, kyllä. Joo. Niin kaikkien aikojen sarjakuva myynnissä. Ja sehän on niin kuin myös käytännössä siis niin kuin titlellä, että maailman aikojen, kaikkien aikojen suosituin ja myydyin niin kuin anime ikinä. Joo, kyllä. Manga. Sitä niin myyty enemmän kuin Raamattua. Joo, mieti, se on ja ihan hullua. Se on vähän eri juttu verrata silleen, kun on Narutossa Naruto ja Boruto ja nyt tulee kai kuin Naruto 3. Ja joo. Dragon Ballissa on Dragon Ball Z ja sitten no ilmeisesti niin kuin GT ja AF ei ollut kanonia, mutta Super on nyt taas. Mutta One Piece on myös niin kuin maailman pisimpään yksi niin kuin jatkunut samalla nimellä, kyllä. Samaa storia. Et käytännössä puhutaan niinku tämmöisestä isosta kolmikosta, jotka on nimenomaan niinku One Piece, Naruto ja sitten joillakin hahmoilla on, tai joillakin tyypeillä se on Bleach. Joo, tai itse asiassa puhutaan siitä, että oliko se niinku Shonen Big Three niinku aikoinaan, niin että se oli niinku, et Bleach, Naruto ja One Piece silloin aikoinaan, kun ne kyllä. Tuli. Et no, niinku Dragon Ball taitaa olla vähän vanhempi vielä. Kyllä. Että se ei niinku tullut silloin samaan aikaan, vai olisiko se vaihtunut Zetaksi just silloin. Ja tavallaan Dragon Ball otti... Ui. Itse en niin ihan super... Keskeltä. Siis totta kai on katsonut Dragon Ballin, mutta en ollut itse ehkä... Niin Junnu, kun... ei kai tämä voi olla niin, että sä hävisit oikeasti taas. en hävinnyt sentään. Oliko tämä kolmas pallo? Tämä oli kolmas pallo, joo. Ja, mutta eikö sä ollut punainen? Eikö sä oot punainen? Ai oli. Joo. Sä oi vittu. Sä hävisit. Remember eli mä hävisin. Kyllä. Rankkua tulemaan. Okei. Se oli semmonen pinball game. Semmonen pinball game. Mutta mitäs mieltä oli jätket pelistä? No, siis, sano vaan Veikko eka. Siis niinku yllättävän kivaa, koska itse olen aina ajatellut, että niinku, en mä niinku hirveästi flipperin jaksa pelaa muuta kuin tiedät sä livenä. Mutta niinku, jotenkin toi tosi freshii niinku noi animaatiot tähän. On. Ja... Mä olin just sanoa itse samaa, että siis suhteessa siihen, että mä värisokeen, niin nää värikontrastit on aivan uskomattoman upean näköisiä. Eikö sä ajalla ole punaviherä? Punaviherä ja keltavioletti. Ai sulla on keltavioletti kanssa? Joo. Okay. Niin miltä nää siniset violetit näyttää sulta? Nää sinistähän ne on periaatteessa. Sitten on tuolla vähän keltaista. Mutta jos me nyt mennään tähän konseptiin, niin mikä on sininen? Tai mikä on keltainen? Mikä on olla? Niin. Mitä tarkoittaa, että joku on. Alettiin vähän miettiä vähän syvempiä asioita tässä yhtäkkiä. Joo, kato pari rankkusottia, niin mennään filosofiseen podcastiin yhtäkkiä. Karin voitti, meitä tuli kakkoseksi ja äijä otti jo rangaistuksen siis... siellä. Kyllä. Joo, no se oli eka häviö kuitenkin vasta. Se on hyvä. Miten halutaanko kokeilla jotain, esimerkiksi vaikka toista pöytää vai siirrytäänkö seuraavaan peliin? Kyllä mä ehdottaisin, että lähdetään katsomaan mitä muuta meillä on siellä pelivalikossa. No niin, tehdään näin. Okei, tää on aika siisti oloinen peli. Kyllä. Ja mä oon muutenkin aina tykännyt tuommoista crossoverista, missä sekoitetaan just eri pelien hahmoja keskenään. Varsinkin tämmöiset combat-taistelupelit, niin tosi siisti.
että tota, joo, jos ei ole koskaan pelannut näitä niinku aasialaisia taistelupelejä, niin näähän on sitten vähän erilaisia. Niin joo, se on totta. Tahti on vähän eri. Kyllä, ja itsellähän on siis oma kosketus, niinku just musta taas skidinä, kun oli niinku, esim. Marokossa käytiin paljon, mä kävin elämäni ensimmäisiä kesiä, niinku todella monta kesää vietin niinku Marokossa, niin siellähän oli näitä joystick-pelejä just Street Fighterissa, niinku siellä on mun ehkä ensimmäiset oikeat kosketukset pleikkari ykkösen lisäksi kyseiseen konseptiin, ja mähän saan niin tukka pystyssä turpaa, ettei hetke. Aa, mä pystyn vaihtaa kesken tämän joo, matsin sitä. Mistä se vaihtaa se hamu? Varmaan jostain L-stä tai jostain, katsotaan. L1, eikö R1? Joo, R1, niin onkin. Joo. Joo, joo. Pikkusen tulee tukkapölyä. No niin, Mega Man, älä petä mua. Ultron. Sä et voi hävitä jollekin Mega Manille, tiedätkö? Bro. Taktinen vaihto, Dormammu. Sille se voi hävitä. Se on kyllä totta. Yeah. Mä kelaan kuin joku Rocket Raccoon voittaisi Dormammuun. Joo, ei, mä sitä leffaa ootellessa. Aika todella siisti. Taktinen vaihto, vähän Megamania sinne. Tuohan näyttää, mistä kanaa kusee. Ai mitä, että sä saat niinku ton toisen tohon samaan matsiin? Joo, sä voit katsoa kesken. Ai, niinku, kesken vaihtaa. Kesken vaihtaa, nyt mä vaihdoin taas. Nyt mä voin vaihtaa uudestaan. No, tää nyt sai selkeänsä, mutta... Okei, toi Nova näyttää kyllä aika leijällä. Mites me huomioidaan tää sitten? Matsi voitto ja häviä. Matsi voitto, just näin. Joo. Katsotaan, kun se on, molemmilla on niinku tavallaan kaksi äijä aina. Kyllä. Ja sitten kun yksi kuolee, niin sieltä... Mistä se käyttää ton, niinku, ton sun Infinity Stone? Mä en muuten tiedä, mä en tiedä edes. Vaan vähän niinku testailu. Sä äsken käytit sen kyllä siis. Niin käytin. Mä en tiedä, mistä sä käytit. Teleporttasi jotenkin tolleen. Siis luuletko, että mulla on niinku jotkut hallitut kontrollit tässä. eli mitä, Karimotti turpaa? Kyllä, turpaa, näin kävi. Rankkua tulee. Rankkua aika pitkään tulee. Aika pitkään mä selvisin ilman rankkua. Aika pitkään, mutta... Valmikkona ite. No siis se on semmonen tota... menneisyyden taito. Tai sille tietysti totakin treeniä pitää ylläpitää. Menneisyyden haamu. Äijä eilen kyllä heitteli jotain ihan hullui pullotrikkejä vittu. Ai veli? Joo joo, siis bäkkärillä. Se oli ennen keikkaa, se oli ihan selvinpäin. Mitä bro? Oho. Oi vai. Mutta siis ne oli oikeasti makeita. Mä veikkaan, että se on ehkä se... Selän takaa ja kaikkea. Mä veikkaan, että se on se tavasti ja ilmastointi jotenkin vähän ohuempaa se happi. Niin... Sale tietysti. Miten meni muuten tavasti? Aivan loistavasti. Oli erittäin hieno meininki. Oli. Ja tuosta One Piece vielä, että meillähän tuon ETMH-biisin intro on se oo nakamata toh, missä sanot nakamaa, joka on toveri, niin huomasi siellä kyllä, että niinku, oli sen näköistä porukkaa yleisössä, että ne kyllä tiesi, että se oli One Pieceista ja tuli tosi hyvä fiilis. Erittäin hyvä. Kaikki One Piece-fanit, laittakaa meille DM, jos meillä on ikin keikka, me saatte nimen listalle. Kaikki One Piece-fanit, pelkkää rakkautta ja lämpöä. Saa laittaa viestiä, jos battle. Nähdään keikoille. Okei, mä tiedän jo mun Capcom-hahmon, mutta tota... Okei. Mistä se muuten vaihtoi sen hahmon sitten? R1. Joo, R1. Otetaanko, otetaanko ottaa, ei kun ota, mitä se näytön kenttiin? Olisiko sä saat valita. Voiko se olla tatteja klikkaamalla? Umbrella oli kyllä hieno. Ai niin, kun nämä on kaikki, nyt mä ymmärrän, nämä on kaikki niinku tommosia, katsos... Niin miksattuja. Niin miksattuja nimenomaan. Koska täällä on niinku... New Metro City Downtown. Joo. Just näin. Mut hei, kukas toi oli toi hahmo, mikä näkyy tuossa keskimmäisessä kalkaan? Niin eikö sitä tehty just sarjakin? Semmoinen piirretty sarja. Niin eikö se ollut? Se oli ihan sikahan se. Se näytti vähän niitä go-go-hahmoilta. Se oli semmoinen vähän niinku tommonen stop motion, semmoinen niinku mitä tämmönen muovailuvaha. Siis se oli niitä samoja tekijöitä, kun ketkä teki sitä Robot Chickenia. Joo. Se oli muuten kuulemma hauska. Joo. Otetaan X-Guard. Selvä homma. Eli ykköseksi on Marvel-hahmo, okei. Okei, Nova oli kyllä hyvä. Mitä vittua? Ultronkin oli kova. Mä menen nyt ihan... Hulkilla mennään. Aika siisti. Mä en olisi nähnyt tuommoista mafia-fittiä sillä koskaan. Siis se on Joe Fixit. Ai on? Joo. Se on legendaarinen. Tää on Leija Luke. Siis tuosta vihreästä kravatista noista siis tulee Dante. Jotenkin jostain syystä mieleen myös mäski. Niin tulee vähän joo tuosta asusta. Tuossa fitissä on jotain samaa kuin mäskis. Siis kyllä, ok, Dante sinisillä hiuksilla, sehän on kuin meikä. Ei ihan yhtä kovemmin. No, siis... ihan vaatimattomuutta taas. Mikä se oli se äijä heitto? Ärsyttää. Ärsyttääkö niin hyvän näköinen? Ärsyttääkö niin hyvän näköinen? Okei. Iron Man ja Kapteeni Amerikka. Oi, okay. Niin kuin... ja te ette kumpikaan vielä tiennyt, miten tämä Infinity Stone käy. Okay, mä niin ehdottaisin kokeile tatteja. Kyllä se siltä löytyy sitten. No. Let's go. Joo, aika mielenkiintoinen tuo fitti kyllä. Ottaako Junnu nyt niinku tota Injusticein
nöyryytyksen takas tässä ja voittaa 2-0. Näköjään. Mutta toisaalta mä oon kyllä niinku Street Fighter-mestari ennestään, että niinku ehkä... Mutta eikö sä ollut myös pinball-mestari? Sori, tässä tälleen voittajana kysyin. Ja mä oon tälleen voittajana kysyin. Ai. Sori Hulkki, I'm gonna fuck you. Hei. Onks toi jospäin? Mistä toi on? Devil May Cry. Niin se on Devil May Crysta. Mä aloin miettiä, että se semmonen miekkailu tai vähän samantyyppinen konsepti, mutta miekoilla se Soul Calibur. Joo. Mä aloin miettiä, että onks joku nätti joltain niistä. Fuck you Captain America. Aika siisti. Joo, törkeä. Törkeä kombo. Mitä on? Onks Captain Americalla tässä Mindstone käytössä? Näköjään, kun se on se mun... Sä voit valita sen spessun, sehän sanoo niin. Sitä eri, aivan. Hei mä en oo, sä et oo mikään Thor, bro. Ei. Pakko sanoa kyllä niinku... Mitä, missä otti se? Todella tasaisen näköistä mä vääntöön. Dude, what the hell? Mistä se otti se? En tiedä, mutta... L1-sestä yliin käyttää sitä. Okei, miksi mä paljastin? No. Joo, siitä se käyttää sitä. Power Stone! Huutaa ja täysin. Ei. Ei vittu, Captain America, ei kun siis Iron Man nyt vähän antaa turpaa liikaa. Mistä tässä pessut on? Mitä tää voi? Kaboom, motherfucker! Rippa. Se oli ehkä intensiivisin matsi, mitä mä oon ikinä pelannut. Ja oli pakko sanoa, että oli myös tosi tasainen. Siis tää oli kyllä ihan vitun hyvä peli, mitä helvettiä? Siis toi oli vitun kiva, kun tossa sai niinku vaihtaa tätä hahmoa. Joo, niin oli siellä kesken matsi. Siis heti, mä oon ihan koko ajan sieltä, onks mä tässä messissä? Onks mä tässä messissä? Siis mä huomasin, että tuolla pystyi niinku oikeesti, että toi ei ollut toi ampuminen mikään niinku spessu vaan, että sitä pystyi niinku tekemään koko ajan. Joo, niin se oli hyvä, että sai vähän etäisyyttä, mutta heti kun toi Armen tuli lähelle, niin ei päässy ampumaan. No, mutta Downey Junior tuli näyttää. Paha tilanne. Joo, ei se mitään. Mitä? Onks mä ottanut vasta yhden häviön sotiin? Onks tää ollu niin? Mitäs, pitäisikö meidän seuraavassa matsissa sitten? Ai meinaatko, että se menee silleen? Mä ajattelin, että se oli niinku ultimaattinen rankku. Ai tää on ultimaattinen rankku? Niin, mutta siis teidän pitää pelata vielä keskenään kanssa. Jep. Ai niin joo, se on kyllä totta. Elikkä... Se on niinku homma, niin mennäänpäs tota... Tästä pitää mennä pois. Joo, sieltä lähtee näkyy. Mä vaikka otan Junnu ohjaamme ja vaihdetaan taas kato tuomarin paikkaa. Kyllä. Okei, tää oli kyllä kans hyvä. Mä tykkäsin ihan sitä. Tässä on tutustuu uusiin peleihin. Oh. Mä ajattelin lähteä tammikuussa ulkomaille, mutta voi olla, että mä astan pleikkarin vitosen ja pysyn himassa. Joo, siis tervetuloa kerhoon, bro. Sehän voi olla, että tuomari määrää rankun tässä näin, tiedäkö? Eiks meillä muuten ollut, että tuomari päättää sen kyseisen pelin säännöt? Että tota... No ei ehkä säännöt, no niin, no en mä tiedä. Meillä tavallaan tai silleen, että onko se 100 punnerusta vai desisot, mikä tää on? Jotain tiukkaa hyvää. Rokotoita. Juu, se on. Vessapönttö kiittää huomenna. Molemmat kuulostaa siltä, että musta ei hossi. No niin. Pulina pois. Ei oo vaan hävitä. Otas battle. Battle ja kaksi. VS Player 2, joo. Siellä. Yes. Koska jokuhan tämänkin häviää. Ja kyllä. Se on musta hauska. Sehän tässä on. Okay, toi Dante oli kyllä, sen mä otan. Karim saattaa. Toi Dante oli ehkä vähän överi. Otetaan nyt tää kenttä. Tää ja hauska. Nyt kun rupeahan miettimään, niin mun olisi ehkä kannattaa treenaa näitä pelejä himassa. Niitä, sulla on ollut kyllä niinku etulyöntiasema halutessasi tähän. Mutta mut siis mä tavallaan halusin sen, että kaikki tulee ihan silleen niinku kylmiltä. Tuo Thorin naama vähän jotenkin oudon näköinen tuossa. On vähän. Eikö se vähän? Se on vähän hassu. Vähän kiukkunen. Joo, vähän semmonen kiukkunen. Ei, kyllä mä otan nyt Spider-Manin, koska I'm Spider-Man. Nyt kun mä rupeen miettimään... Pitäisikö olla isä ja poika meininkiä vähän sitä? Otan sinne Iron Manin, kato kyyti. Ui, miten hieno Iron Man. Ultimate Iron Man, todella siis hieno. Onko toi Ultimate niinku pakko kysyä tälleen, että onko se joku niin kuin... Onko toi Suprema? Eiku Ultimate. Eiku kumpi se on? Kun mä mietin, eikö toi Supreme se, kun silloin se sit siinä, kun se ottaa maski, niin silloin se panta päässä. Ultimate Iron Manilla on aika samannäköinen maski kyllä, mutta mä just mietin. Mutta siis se on se, mikä tulee ennen kuin mennään Secret Warsiin, niin siinä on se eventti, missä se on tyyliin Original Sinin jälkeen. Se on Axis eventissä.
Iron Manista tulee, onko se Supreme Iron Man sitten? Mutta onko näitä Supreme-hahmoja enemmänkin? Tai vois kuvitella, niinku, kuinka iso universumi toi on ylipäätänsä, että niinku, tyylit kaikista hahmoista olisi joku tämmöinen Supreme. Niin, no siis Ultimate on niinku oma universumi, että se on vähän niinku siihen, mutta Supreme, mä en tiedä, onko niitä, no siis... No Spider-Man ja sitten... Niin. Eikö se Spider-Man ole semmoinen valkomusta? Ei, mutta eikö Spider-Man ole Superior? Superior, joo. Niin, Superior Iron Man ja Superior Spider-Man. Ja se on se, kun tohtori Mustekala on. Juuri näin. Ja Peter myöskin, Parker. No mä en halua paljastaa, mä tiedän Veikko, että sä luet... Niin joten mä en halua paljastaa, minkä takia Superior Iron Man syntyy, mutta se, mitä se syntyy ja se, mikä se on, niin se on niin parasta. Kannattaa lukea, kannattaa lukea. Se on vähän ennen Time Run Saltia muistaakseni. Kato, Ryu. Nyt on niinku old school. Niinku piti ottaa old school, joo. Kyllä. Koska ite muistan, että silloin kun Street Fighterissa ja palannut ekan kerran. Luken. Silloin kun Street Fighterit löytänyt ekan kerran joystickillä hakannut niitä jossain paikallisessa, tiedätkö, biljardipeliluolassa jossain tuolla maailmalla, niin... Tää on se, kun joku sanoo mun Street Fighter, mutta tulee Ryu aina mieleen. Kyllä, aina. Se on se. Oppii tuokin olemaan. Kamehamehaata sinne vaan. Oho, nyt tää... Kato Spider-Man, bitch. Hei, mitä jos se tampuis mua ihan yltäpäätä täyteen seittiin, bro? What? Lassottaa. Joo. Mä jätän sen varoin. Kato. Bro, kuolit sä jo. Mitä mä teet Lego? That's what he said. Ei, kato, mä tuun nyt tässä vähän antaa komentoa. Mitä? Poika lähti nyt nukkumaan, nyt tulee Dante. Ah, se olis panna pohon. Meikä seisoo möllöttää täällä. Mitä sä sanoit? Mistä se käytti no, sen infinistoon? No, mun niistä nice guy. L1. L1-kästä, aivan. Miks mä kerroin taas? En mä kerkeä tehdä edes mitään, kun mä oon kuollut. Okei, mä selkeästi valitsin edellisessä pelissä sen Mindstone, vaan se oli ihan paska se Mindstone. Joo, selvästi. Mä olin tosi ylpeä tuossa äskeisestä liikesäännöstä, mä unohdin, että mä en ole Spider-Man. Siis bros are dead. Niin, mä oon todella dead. Ei auta. Hyvin pelattu. Äijä. Kyllähän sitä voittaa, jos koodia käyttää. Niin. Mulla niinku nousee itsetunto ihan liikaa tästä, koska mä oon yleensä ollut aina niinku aika säkki näissä. Mä aina menin pelaamaan, että se tekee niin friendien luo silleen, että ne on hakannut sitä 3 viikkoa putkea. Mä silleen opettelen. Siis. Ei se mitään. Mä väitän, että se on toi Dante. Se on toi Dante, koska se oli nyt selkeästi. Missäs meidän toi Dante oli kyllä kova. Koska silloin oli. Siis ei. Niinku, mikä on Final Fantasy opetettiin jo. Oliko se siellä? Joo, pyssyt se. Ja miekat yhdistettynä. Yep. Siinä oli vaan niinku vielä samassa laitteessa. Oi herra isä. Muistan skidinä mä aina niin kun katsoin Final Fantasy. Okei, mua ehkä aina vähän itse ärsytti se vuoro niin kun taistelu. Joo, olen pahoillani. Se design. Joo, oli niin minäkin, kiitos paljon. Ne designit niissä aseissa ja hahmoissa oli kyllä maailman siisteempi. Seuraavaksi kysymys. Onhan meistä kaikki pelannut Spider-Man-peli? En ole läpi pelannut, mutta olen pelannut. Okei, se riittää. Et me tiedetään, miten se peli toimii. Koska seuraavaksi me pelataan Spider-Man ja sehän on vähän monimutkaisempi peli kuin nämä. Ja me tarvitaan vähän niin kuin apuvälineitä. Mä ajattelen, että koska siinä se ei itsessään anna mitään aikaa meille tai mitään tuommoista, joten me voidaan ottaa vaan niin kuin muut joutuu ottaa aikaa siitä. Joo. Mä veikkaan, tässä on vaihtoehtoja. Me voidaan ottaa vaikka joku randomilla joku linnoitus sieltä ja katsotaan, kuinka pitkään kelläkin menee, kun se tyhjentää sen. Tai jos kuolee, niin sitten se ei tyhjää. Toivon olla hyvä. Just joo, näytän teston. Ja senkin jälkeen me voidaan vetää vaikka parit bombrunit, koska niinku bombrunit on tosi nopeita, ne on niinku minuutti, joo. Kaksi per, ei minuutti. No niin, tehdään näin. Tämä on hyvä. Tästä jatkaa sitten kato pätkiä omaan Pamelankin TikTokiin. Mennään se johonkin semmoiseen normi, tiedäkö, noin tästä se niinku voisi alkaa, tiedäkö. Tämä näyttää siltä, että niinku... Tuo voisi näyttää semmoista startilta. Nimenomaan. Kyllä. Ei mitään sitten, kun ajat valmiita. Niin. No niin. Eli eka on nyt, kuinka nopeasti mennään. Katsotaan. Jatketaan tästä. No. We are back. No niin. Spider-Man PS4, ehkä paras peli, mitä on ikinä tehty pleikkarille. Witcherin aikatasoissa itsellä. Aikatasoissa. Mitäs otetaan moodiksi? Vaihtoehtojahan meillä on täällä. Tässä on karttaan täynnä kaikenlaisia, mutta mä ehdotan, että otetaan esimerkiksi vaikka olikohan tämä Fiskin piilopaikka, eikö se ole semmoinen, tai sitten Fiskin piilopaikka. Nämä tämmöiset paholaisten varastot, nekin on siistejä. Joo, otetaan joku tommoinen, tiedätkö, että sun pitää tuhota pahis meininki. Joo. Haluatko, kaikki pelaa samaa, niin mä en valkkaa, vaan ehkä kumpi teistä valkkaa, jompi kumpi teistä valkkaa. Otetaanko se Fiskin
tukikohta. Joo, joo. Okei. Okay. Sieltä, sieltä oikealta, sieltä. No niin. Tämä. Selvä homma, sinne at mennään. Manhattan. Eikö toi Manhattan? Oh, oh, kyllä. Sitten lähdemme etsimään viskin piilopaikkaa. Siis tää on kyllä semmonen peli, että niinku jos GTAs meinas jäädä välillä silleen vaan seilailee ja ampuu jengiä, niin tässä ei tarvi, tässä ei tullut niinku niin myrkyllisiä tota, että piti tappaa jengiä, vaan tässä vaan swingailit. Siis niinku monta yep. tuntia välillä yksi himas ja sit kun sä saat vaihtaa tätä säätä, kiipeet korkeimmalle katolle ja katselet noita maisemia, että mitä hienosta on tehty tää kaupunki. Ja nimenomaan. Ja sit sä katselisit, että tuolla on noin korkea talo, mä en ole käynyt sen katolla yep. ollenkaan. Ja silleen, että kuin pettynyt mä tuun joskus olemaan, kun mä menen New Yorkiin, kun mä pääsin kulkeen siellä tälleen. Tiedätkö, mä oon silleen, vittu tää ruuhka ja ihmisiä hirveästi. Täällä mä oon tasolla vai? Jep. Mutta siis en osais laskea, kuinka monta kertaa elämässäni on nähnyt unta, että swingailen jossain niinku pilvepiirtäjien keskellä niinku Spider-Man. En osaa edes laskea monta kertaa nähnyt semmoista unta. Moneen se muuten, Karim, osaat laskea tälleen? Ainakin kolmeen. Tällä hetkellä. Ota 1, 4, mitä hetkinen? No niin, kyllä. Meneekö meitse eka? Joo, totta kai. Okay. Ota alku. Eli tyhjennetään beissi, otetaan joku aika. Onko sulla puhelin? Joo, mulla on tässä. Laitossa. Joo. Tai jos kuolee, niin sitten ei tietysti sitten ei tyhjennä. Niin, mutta otetaan aika, että missä vaiheessa kuolee. Joo, eli ajasti vaan päälle, kun lähdet rundaamaan, niin... Selvä homma. Aloitan sitten, kun tulee uudestaan näkyville, niin... Okei, tästä on hetki kuitenkin, kun mä oon pelannut, että mitähän tää nyt niin kuin meni? Sama juttu, mutta se tuo ehkä oman siisteydensä myös se, tähän kisaan. Saako sit vaihtaa skini omaansa? Jos muistaa, mitä se tapahtuu, saa totta kai. Eikö se mun mielestä ole vaan niinku startista sieltä puvut? Jumala, tuolla menee. Okei. Anna mennä vaan, tästä lähtee. NYT, noin. Yhtään tiedä, niin, että missä täällä on jengi. Tuolla on jengi, tuolla on jengi. Selvä homma, I'm gonna fuck you. Mahtava tää suomikäännös, Fiskin konna. Niin. Ai, sieltä tulee jo tyyppi, vitsi mä ajattelin, että mä olisin... Se oli kyllä hassu, kun tätä pelasi, niin sitten jossain kohtaa ei häirinyt yhtään, että oli niinku suomeksi, mutta aluksi kyllä niinku oli tosi jotenkin raskaa olosta. Niin ehkä vähän outoa alkuun. Sitten siihen tottu. Niin kyllä siihen tottuu. Josti, kun... Ja mä veikkaan, että enemmän se meilläkin menee siihen, että sä kuuntelet vaan enkuksi. Eikö tota kolmiostahan se niinku vastaa siihen, jos sulla tulee niinku toi spider sense? Ympyröstä. Ympyröstä, okei. Okay. On kyllä mahtavaa. Kolmiosta se ottaa sen niinku tän. Eikö niin oli totta, joo. Motherfucker. Tämmöstä ei katella. I will not stand for not in my city. Not in my city. Yeah. Fuck you, Fisk. It's my city. Mä kyllä ootan vieläkin, että näkyy semmonen leffa, missä Andrew Garfield ja Spider-Man menee ihan Rampage-moodille. Ja on semmoset Daredevil Netflix just matskuu, että se niinku vaan myllyttää jengiä ihan henkihieveriin silleen. Se on hyvä se meemi, missä on niinku Daredevil ja Batman silleen, ja Spider-Man silleen, the guys who won't kill you, but your hospital bills will. Sairaalalasku tappaa sut, jos ei nää jääpää. Nimenomaan. Kaboom! Aika nätin näköistä pyörittämistä. Tää on vähän semmonen, niinku, tää menee selkärankaan silleen tietyllä tavalla. Ja mä oon ite todella kova arcade-mies. Mä tykkään arcade-peleistä ja niissä... Pointti on just se, että sen pelin pitää mennä niin selkärankaan, että sä voit miettiä tiedäkö, seuraavan levyn tekemistä tai uutta biisiä tai vaikka tiskaamista ja sit sä vaan tiedäkö, tuhoat jengiä. Niin kyllä. Että se menee niin semmoisella automaattisella motoriikalla. Just näin. Ja tässä oli hauskaa, että tästä taistelu, vaikka se näytti välillä varmaan, niin kuin jos vierestä joku katsonut, kun mä pelannut siltä, se vaan rämpää randomista, mutta kun ei, kun siinä on niin tuo mekaniikka on ihan erittäin täydellisesti hiottu. Ja jos joku muistaa meidän ensimmäiseltä kaudelta jakson, missä on mies, joka vihaa supersankareita, niin mun täytyy tehdä tämmönen pieni spoilaus Vinttikoiralla Toni Mynttisestä, että sen mielestä tää on yksi parhaita pelejä, mitä on ikinä tehty, ja Spider-Man kuitenkin on supersankari. Ja siis tää on nimenomaan peli, missä ei pärjää rämpäämällä, koska siis tää on... Kyllähän, tämä on paras taistelusysteemi, mitä on koskaan tehty missään pelissä. Todellakin siis. Siis tämä näyttävyys, miten näyttävän näköisesti tämä on tehty. Sä pelaat leffaa.
Niin, siis kirjaimellisesti. Bro, sä pelaat äänikirjaa. Vitsi, mun peli on leffa, bro. Mä ostin peli, mutta onkin leffa, bro. Tää on leffa, bro. Hei, veli, mun elämä on yksi äänikirja. Niin joo. Me tullaan lanseeraan vielä Valentin tää äänikirjan konsepti. Kun kaikki elämä on yhtä leffaa, niin meillä on vain yhtä äänikirjaa. Oi. On parempi. Selvästi näissä baseissa on aika paljon porukkaa. Joo, kuitenkin. Tässä on niinku kolme wavea mun mielestä aina joka baseissa. Ja tota noin, niin siinä menee aina hetki. Sen takia mä jätin tämän vähän niin kuin tälleen loppupäähän tämän, että tota, tulee semmoinen pieni temponvaihdos. Hei moi, kävi tuolla alhaalla kattoo, ei ollut ketään. Mulle ei tää nyt kyseisen Spider-Manin skinni, tää nuor Spider-Man, niin en oo tainnut lukea sen kyseisen universumin tai nähdä mitään siihen liittyvää. Mäkään en oo lukenut mitään, mä oon nähnyt sen siinä, no siis totta kai Spider-Versessa, niin Spider-Vers-leffassa. Niin siis Nicolas Cage näytteen. Niin mä just olin sanomassa. Mikä oli kova. Mut tota joo, en mäkään oo niinku sarjakuvis ikinä, niinku Spider-Noiria ikinä. Mut tollahan on niinku toi takki on aika lähellä tota Last Stand Spider-Mania, joka siis on tää vanhempi Peter Parker, joka luuli olevansa klooni ja sit se lähti seikkailemaan ympäri maailmaa. Totta. Sit se ei ollutkaan klooni, vaan se oikein Spider-Man ja aivan. Sit siinä tulee semmoinen story, kun se kuolee. Oi, enää mitä? Joskus Ysärillä tai jotain, että ei ollut mikään hirveä spoilaus silleen, perus 25 vuotta mennyt siinä. Itse Ysäriltä niin tulee kohta 30 vuotta. Sinne jiittas. Are you kidding me? No, I'm not kidding you. No niin, aika. Aika on 5 minuuttia, 5 sekuntia, 51. Huhhuh. Pakko sanoa, että mua jännitti koko ajan ihan sikana. Mä olin ihan varma, että mä kuolen ja sit mä niinku son rankkua jälleen. Mä voin vetää seuraava. Se kyllä oli pari kertaa. Mä haluttaisin, että painaa vaan tosta, että yritä uudelleen. Yritä uudelleen, juuri niin se pitää tehdä. Mä en ota mitään rangaistusta, mutta mä voin ottaa rohkaisu. Okei. Okay. Oho, aikaa kova. Hei, tämmönen pitää kysyä. Mistä se veti niinku sieltä jalkojalta? Se vähän riippuu tilanteesta, mutta siis sama dodge, tiedätkö, että jos sulla on, niinku, jos sulla on äijis, jolla on niinku kilpi, joo, niin sitten kun sä niinku dodgeet sitä päin, niin se menee sen okay, jalkoja alta. No niin. Täytyy vähän muistaa. Okay. Oi, äijä, ota nyt se rohkaisu etukäteen siitä. Tota näin. Aika kova. Äijä ottaa niinku, huhhuh. No, kun mä oon hävinnyt niin vähän tässä pelissä. Dopin valtakunta on. Niin, tiedä, mitä tämmöisen häviäjän mukana. Aika lähtee täältä. Laitan siitä, kun se alkaa. Pistä toi ylös muuten. Joo, toi sä olet screenshotin. 505. Se on aika helppo muistaa. 505-51. Ota screenshotti. Ihan vaan. No niin. Hyvä, meillä on tuottaja täällä. Meillä on. Ensimmäinen oli 050551. Joo. 050551. Muistakaa laittaa sinne Klangin YouTube-tilille, lahjoittaa rahaa, niin kato, onni ansaitse. Nimenomaan, saadaan tuottaja. Mä lupaan, bro. Remember that. No niin. Sitten kun lähtee eka liike, niin siitä lähtee. Kyllä, siitä lähtee. No. Ei lähtenyt. No nyt niin, lähti kyysäri. Nyt lähti jo. Alan mennä siitä. Tähän on niin monta eri taktiikkaa, mä tiedän. Mun taktiikka oli tommonen, että ehkä niinku ihan lähtee vaan. Straight vetää jengi turpa, mutta siis tämä voi tehdä stelttinäkin. Niin kyllä. Et mä en tiedä, että aina olisi voinut tehdä ehkä paljon nopeammin, jos olisi vaan mist, niin. Mist? No niin, siitä se oli R2. Just tätä mä kelasin, mä en tehnyt kertaakaan tätä. Mä ajattelin aloittaa stelttinä, menee muuten liian ADHD-ksi heti. Mä vaan tykkään tässä mättämisestä ehkä niin paljon, mun turpan vetäminen on parasta tässä pelissä. Siis sehän on. Mättämisen ilo. Onko tässä pelissä Tom Hollandin ääninäyttelijänä? Ei oo. Siinähän tuli siinä remasteredissa, joo, ja remasteredissa sit muutettiin kuitenkin sen niinku ulkonäkö Tom Hollandin mukaan, joo, mikä mua vähän harmitti, koska mua ei haitannut ainakaan yhtään, että se niinku ei ollut Tom Holland. Joo. Ja siis, onko se Nolan Nortti? Koska Nolan Nortti on ihan legendaarinen, se on ollut ihan tuhannessa eri pelissä. Että se on tota, niin. Mun on pakko ehkä tarkistaa. Joo. Mm.
silloin kun Roope Salminen oli vieraana täällä, niin sehän myöskin sanoi sitä, että niitä harvoja pelejä, mitä se niinku, vaikka silläkin lapsiarjassa on tosi vähän aikaa, niin Spider-Man PS4 meni kyllä aika raikkaasti läpi, koska tämä juoni on parempi kuin tyli. Mä en nyt pääse niiden jalkojen alta jostain syystä. Okay. Ärsyttää noin hito tikkumiehet, kun mä en pääse niiden jalkojen alta. Sieltä tuli sarja. Focus. Mä en käyttänyt kertaakaan edes mun fokuspalkki. Nolottaa. Mä olisin varmaan saanut paremman ajan. Se voi olla, että tulee vielä rankkua mulle jälleen kerran. 2 minuuttia 25 sekkaa mennyt. Mun piti vetää se tohon kilpiä ja... Ei natsaa seitit siihen. Vittu, kun mä en pääse nyt jalkaan. En mä ala kyllä neuvomaan. No niin, kato. Mä menisin äsken sanoa, että taitaa olla kyllä jengillä tiedossa ne kontrollit, mutta ei kai sitä nyt kisassa ruveta. Ei, mä oon silloin joskus aikana, siitä on kyllä vuosikausi, kun mä oon pelannut tätä, mutta mä ajattelin, että tää on kuitenkin semmoinen, että me ollaan kaikki ehkä pelattu tätä kuitenkin. Kyllä. Tää on valitettavasti semmoinen peli, mitä en ole ostanut, mutta on just pelannut, mutta en esimerkiksi koskaan pelannut läpi, eli mulla on vielä hyvin juttuja edessä. Joo, kyllä. Tää on niinku... Nyt on niinku hea. Tää peli menee konseptilta just siihen mun lempparipelikonseptiin, eli tavallaan yksin pois. Kolmannesta persoonasta pelaaminen toimii itsellä tosi paljon enemmän kuin esimerkiksi nettipelit. Joo. Mä en ole itse niinkään semmoinen, että musta on kiva, tai niinku, mä pelaan välillä jotain pelejä kavereiden kanssa netissä, mutta se on niinku 1/10. Et enemmän se on sitä, että mä tykkään yksin pelata esimerkiksi Skyrimi, Twitcherit ja muut. Ja sinne. Aika. Se oli siinä. Onko nyt hotso shotti? 3-3-3-3-3. Okei, siinä vaiheessa. Mutta kun mä kuolin. Näin jo kuoli, mutta katsotaan, jos Karim kuolee aiemmin. Niin, jos mä kuolen ennen sun 3.3. Kyllä tätä on viihteen vuoksi. Kyllä mä nyt vittu vähän tämän hot saucein tässä. Mä itse valitsin vielä tämän styrkan, niin en mä nyt voi olla semmoinen äijä, että ostetaan sitten tulista hot saucea. Mä kerkisin jo funtsissa, että mä voisin ottaa himaan mausteeksi. Että se silleen ei avaa sitä. Okei, nyt lähtee. Elikkä tää... Eli Valenttinin aika oli 03-33-33. Katsotaan eka tämä, koska niinku... Kyllä. Sehän riippuu siitä, että kuolet. Niin. Nimenomaan. Sehän... Siis sunhan ei periaatteessa tarvi kuin selvitä hengissä pidempään. Niin. Mä voin ottaa se tippalukon pois siitä. Tämä on niin tiukkaa, että tuleeko tämä niinku mun suuhun. On niin tiukkaa tavarat, tulee kertakäyttö, kun pistä läpi. Riittääkö pohja peittyä? Pakko myöntää, että en odottanut sitä, että Veikko kuolisi tässä. En mä ikään. Huh? Wait a second. No niin. Eikö toi ihan vai? Onks? Kyllä mä annan ton läpi. Jos sä saat sieltä edes jotain, niin se on niinku... Hyi. Mä alkoi yskittää, kun mä yksin katsoin. God damn! Onks tuottajalla ambulanssin numero valmiin? Joo, älkää yrittäkö tätä kokeilla. Oliko sulla sitä seltzeriä? Oli, jotain siitä. Bruh. Ha. Onko sun elämä äänikirja? Nyt rokottoo. Vähän rokottoo tää peli. Rokoto. Sulla on huomenna yskä, bro. Mulla on nyt jo yskä, bro. Oi herra jumala oikeesti. Okei. No mitkä sun fiilikset häviää? Toi oli pahempi kuin mitä mä ootin. Tää vaan lopu. Eikä se kestää vielä pitkään. Okei. 0-3-3-3-3. Se oli 0-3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 -
ennen tota. Niin mä joudun ottaa kanssa samalla se sotin sitten, koska nyt sekin nyt vielä. Pullo ja häviä jo sotin. Pullo on nyt avattu loppusuoralla. Ja, elikkä... ja apua. Onko järjestyksellä väliä? Ehkä ottaa eka häviä sotin ja sen jälkeen vielä hot sauce sotin. Joo, mä oon samaa mieltä. Jos häviä, jos häviä. Olisiko toisinpäin? Eka hot sauce ja sen jälkeen. Olisiko niin hyvä kombo, että sekoittaa molemmat? Mä ehdottaisin, että sekoitetaan molemmat, koska ollaan... Mutta riippuu, häviät sä. Niin. Ne katsotaan. Niin, katsotaan. Jos sä kuolet, niin hot sauce anyway, mutta jos sä häviät, joo, niin molempi. Joo, just näin. Kyllä. Okay. Jos mä häviän, niin mä en ottaa, jos mä häviän, niin mä en ottaa vielä soti. Ota Veikko aika. Okei. Okay. No niin. Elikkä... Sano sen. Ai joo, tästä... Mä katson, kun sä... Tästä tulee hauskaa. Lähden vaan liikkuun, mä laitan sitä. Okay. Joo, joo. Wii.
Tästä tulee, voin kertoa teille, tästä tulee hauska, koska mä lähden suoraan kuvioihin. aika, jes. Joo. Oliko jotain? Paina kolmia. En ikinä. Sä et mun määrä. Eikö se olisi kuollut ykös? Niin, vai ei varmaan. Siihen paina kolmia. Kato, se vetää yhden iskun down. Tuu siitä. Mähän siis voitan tänne, sit, kun te annat tulla paljon ohjeet sille, mitä mun pitäisi pelata. Jep. Perus rebel, sille, mä en säätä mua määrää. Ja ympyrästä dotke. Joo, se oli hyvä tietää. Hetkinen. Just noin, yes. Äijä osalla. Yes. Aika. Siis pakko sanoa, että on kyllä mediasekriks peli, voi herra jumala. Tää on hienoin peli, mitä on ikinä tehty. On oikeesti. Se niinku supersankarikonseptista on ihan sairas. Mä en oo koskaan niinku... pakko sanoa se, että tätä peliähän ei olisi olemassa, jos ei olisi koskaan tullut Batmanin sitä Arkham-sarjaa. Joo. Koska niin kuin, tämä taistelumekaniikka on selkeä niin kuin, derivatiivi siitä, mutta tämä on vaan niin kuin, se viety niin överiksi, ja tätä ei olisi koskaan voinut viedä näin överiksi, jos ei olisi hämähäkkimiestä hahmo. Ja siis niin kuin maailman odotuteen... Mistä liikkumaan sen seitellä? Mä muistan. R2. Joo. Tämä R2 ja L2 molemmat, niin se vetää siihen pisteeseen. Niin, silleen, niin. Molemmat takanapit. Tai jos näkyy se piste. Eikä se kone, täällä menee vaan pelaa aikaa vaan, ei mitään. Joo, kato. Niin kun sä oot voittanut, jos sä et vaan kuole. Se on käytännössä. Joo, ympyrää se, mistä väistää, ja sitten sulla on kuitenkin tuo varoitusmerkki, niin se on aina tärkeä. Jos se menee punaiseksi, niin sitten äkkiä ympyrää vaan. Samoin noilla pyssyillä. Tällä värisokeilla, niin ihan tosi hyvä vinkki oli. No, mutta eikö se muutu väri kuitenkin, vaikka se on, kun se on valkoinen, niin kai se joksikin muuttuu? Niin kai se joksikin muuttuu. Mä en ole oikein kattonut hetken, mutta tuota mun hahmoa vaan. Niin R2-sesta on... Molemmat takanapit yhteen. Aivan. Noin, sit se tekee noin aina noihin ympyröihin. Mä tuossa sen hetken mietin, että... No niin sit mä sinne hakkaan. Sä ammuit jonkun sähköpommin sinne. Joo, vittu kunnolla sitä tavaraa matalaksi. Sä mitä vittua siellä tapahtuu? Ja sit tosta vielä 4-3 ympyrä perään. Just näin. Ai että kun herkuttelee. Vähän tässä ihmetellään. Elikkä kun tommosen virtakaapi räpii seinästä, niin ne ottaa niinku sähkö... Damagea. Joo, ja myöskin niin kuin mun mielestä L1:stä sä voit valita sen sun spessun, mikä lähtee R1:stä. Ja tällähän on kaiken näköisiä spessuja. No näköjään, joo. Turpaa vaan. Oi. Äijä kyllä... Taktinen vaihto yhtäkkiä. Älä nyt kuole. Nyt, Mä kuolin. Ei se kuoli. Aika. Ja mä kuolin Veikkoa aikaisemmin. Voi niin perse. Oi. Olipa oi, hyvä, että vielä itse laitoin sen myrkyn siihen. Elikkä. Oi. Voi ristus. Elikkä mun pitää ottaa sitten tätä. Miksi mä teen näin itselläni? Niin okei. Tosta. Onks toi ihan ok? Se on ihan ok. Ja sitten siihen päälle vaan. Kunnon rankkuhan oli seka niinku toi. Otsossi ja sen jälkeen. Sama hui. Etkä laita. Sinne meni jo. Siis, ok, siis Guinness World Record, you're taking Rokotoan and a whiskey at the same time, bro. Never surrender, it's a fucking surrender. Siis mua itkettää, bro. Kiitos. Tästä ei tule hyvä, tästä. Ehkä hyvällä tsäkällä se alkoholi Eikä se alkoholi neutralisoida. Muistakaa, että meillä on aamulla studio, bro. Niin, tää ehkä avaa sitä ääntä vähän se. Ei ihan höpölöpöä täällä, ei muuta mennä eteenpäin vaan. Mä väitän, että se alkoholi helpotti. Kokeile mun käsiä. Mä väitän, että se alkoholi helpotti. Ollaanko tää tämmönen leikkaustanssi, toi kesti sen verran kauan, niin pitäisikö se speedruni ottaa, mitä sä haluat? Ohjanta. Niin se speedruni välistä ja mennä suoraan siihen, oliks me yksi päivänä? Joo, just näin. Huhhuh. Eli Junnu voitti Spider-Man runin. Kyllä. Hyvä Junnu. mä jäin kakkoseksi, mutta no joo, mä sain kyllä, se oli mulle helpompi, että mä otin vaan sitä, sä otit niinku miksattuna viskiä. Ja, tää tulee vähän hitaasti, mutta tiedätkö se ensimmäinen... Potsos, tää on 6/10, ei niinku, easy ei, bro. Ei vaan tiedätkö se ensi puras oli sellainen, että ei tässä tähän vettä vaan, nyt se on silleen, nyt se alkaa koputtaa sun olkapäähän silleen, että tässä mä oon bro. Joo, se eka huikka oli oikeesti silleen ihan niinku jollain tavalla makee. Niin, eikö se ollut vähän semmoinen skinny sweet chili silleen, mutta sitten tuli niinku ihan silleen... Tosi paljonhan noita tehdään nimenomaan just niinku kunnon helmapommeilla vaan.
Huhu, herra jumala, olipa helppo ja oli kyllä hyvä, oli kyllä hyvä. Pärähti. Mikä flunssa ei enää paljon paina. No ei varmaan, mä luulen, että kaikki reijat aukeaa. Herra isä. Viimeisenä lajina meillä on multi versus. Let's go. No voimme harkita tuo. No niin, please. Joko mä päästä? Yes. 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 Ei ollut vaikeeta. No niin. Ei ollut sen vaikeampi. Kusto. Eli odotaanko me nyt vielä 1-1? Odotaan 1-1. Pääseekö tähän 1-1? Ei pääse. Ei pääse. No niin, viimeinkin, kaiken jälkeen. Herran Noniin. Jumala, mikä tämä teknologia. Tämä on tämmöinen varmaan niin kuin pieni semmoinen teknologia helvetti ollut me järjestää tämä, mutta Junnu, sä oot tehnyt hienoa työtä. Kiitoksia. Ota vierailija yksi. Ota vierailija ykkönen. Kyllä. Noin. Ja sitten tuosta noin. Okei. 1-1. Kyllä. There can only ja be tämähän one. On siis multiversus. Tämä on niin kuin Warner Brothersin multiversus. Täällä löytyy kaiken näköisiä hahmoja. Onko tämä niinku, okei, pitääkö mun nyt valita tässä? Oho, mä en tiedä, että Rick and Morty on. Joo, on. Hetkinen, jos tämän, eihän tämä nyt ole. Pitääkö mun painaa tämä? Tommosta? Pitääkö mun? Ootas, mennäs takaisinpäin. Koska tuolta, Custom Game, yes, Local Play, kiitoksia. No niin. Ja 1-1, sä oot ollut sun random vastusta. Ei, tiedätkö mikä mä oon? Siis miten mä liikun? No, ei, mutta hetkinen, ootahan nyt. Siis mä oon Iron Giant. Aika siisti. Siis oikeesti, mikä toi oli suomeksi toi? Rautajätti. Rautajätti. Siis jumalauta, toi leffa saa mut itkeä joka kerta. Mä haluisin olla Rick, mut siis onks mitään coolimpaa oikeesti kuin Rautajätti? Mut siis tälleen Rick ja Mortia kattonut, niin eikö se aika ylivoimasta, että Rick on edes hahmona tässä pelissä? On. Siis mä just katsoin eilen uusimman Rick ja Morty jakson, mikä oli joulujakso, ja siis se oli silleen, että Rick on tehnyt itsestään robotin viimeisen. Että se ei ole viimeiseen 5 jaksoa ollut oikeesti Rick siellä. Kaikki on miettinyt, miksi on niin kiva. Niin sit se ostaa Mortille joululahjaksi oikein valomiekan. Sitten Morty ostaa sitten leikkiin, niin se tippuu näin pystysuunnassa alaspäin. Ja sitten koittaa pelastaa maapalloa, että se ei mene maapallon ytimeen ja maapallo räjähää. Sitten saa selville, että Rick onkin ollut siellä luolassa ja kaikki. Mä oon silleen, että jumalauta, että tää voi olla niin kuin metaa ja niin populaarikulttuurille ja faniserviselle niin kuin mehusteleva, mutta silti niin nerokkaasti kirjoitettu. Kyllä. Rick ja Morty on niin kuin oikeasti, mä uskallan jopa sanoa, että vuosikymmeniä niin kuin yksi nerokkaimpia niin kuin käsikirjoituksia, mitä on vaan tehty. Se on ihan niin kuin naurettavaa, mitä hyvä niin kuin hahmo, karakteri. Mitä tässä pitää valita? Ota vaikka se. Mä oon Rick. Sä oot Iron Giant. Perk. Älä kysy, mä en tiedä yhtään. Wrong side of the bed kuulostaa hyvältä. No niin, let's go vaan. No niin, let's do it. Ai, ootte Rickin kuitenkin. Joo, kyllä. Oota, mikäs tää olisi? Otetaanko... Onko Game of Thrones Throne Room ja sitten meillä on Rautajätti ja Rick. rupeaa tuntua multiverseltä jo. Jep. No niin. Okei, tää toimii. Onko tässä niinku kuinka lähelle nappuloita esim samoja kuin näissä muissa taistelupeleissä? Tää on vähän tutoriaali kuin kaikissa näissä taistelupeleissä, ei muuten kuin. Tämä on vähän yksinkertaisempi. Tässä ei ole niin paljon liikkeitä. No ollaanpa siinä tietysti. Mitä mä oon nähnyt, niin tässä ei ole niin paljon liikkeitä. Ei sillä, että mä oon ihan hirveästi pelannut tätä, mutta niinku. Mitä? Ei tää on näin pieni tää äijä. Sä vaan syöt niinku autoja ja rautaa siellä yhtäkkiä. Mitä? Ei. Tää tekee jotain portaaleja. Mitä? Okay, tää on vähän hämmentävä peli. Okay, nyt ei ihan saa tatsille. Siis toi Rikko. Oi, älä. Tää on vanhaa miestä. Ei. Mitä? Aika mystistä. On kyllä, on. Ei mitään, mä tipun ehkä alemmalta tasoa. Jos tippuu alas, niin häviä.
Ha, nyt sä kerroit se. Äijä niinku koittaa nyt paikkaa tätä. Ei, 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 kato, I'm coming back for you, motherfucker. Kato, hei, hei. Tipu sieltä. Hei, hei. Ei, mitä sä oli lähellä? Mitä sä teet? Tää on musa, on vielä Game of Thrones musa. Totta yep. Ei, mitä? Oi. No, älä nyt. Anna mä tuu pois täältä. Ei varmaan anna. Luojan kiitos, vittu, että oli lähtenyt. Ei. Sehän lähti. Hei, hei. Mitä kuoliks mä? Go. Ei, se oli yksi voitto mulle. Okei. Mene helvettiin siitä. Ei, mitä sä teet? Anna mulla. Olla. Mä tapaan sut. En tiedä yhtään, mitä tää äijäs niinku tekee, mutta Rick, älä nyt älä petä. Siis, Ricki ei pitäisi käytännössä hävitä ikinä, mutta se on kyllä totta. Tää ei välttämättä ole se aito Rick, tää on ehkä klooni Rick. Siis tai sit mä oon vaan niinku Targaryen robot. Sitä selkeästi tekee kuitenkin tommosen... Ei, ei, mitä äijä nyt pistää mua ihan huoloturpaa. Ei, älä, mitä sä teet? Match point, motherfucker! Kumpa voisinkin sanoa, että mä ymmärrän, mitä tässä tapahtuu. Niin, mutta ok, sen mä ainakin ymmärrän, että X-stä mä pystyn lentämään sua karkuun tälleen, ja sit mä tuun ja sit mä vittu hakkaan sua. Mä en tiedä yhtään, mitä tässä tapahtuu. Tää on väkivaltainen peli, mutta ei se mitään, lapset, tää on koko 18 video. Kuole paska. Tää on ollut hauskaa, että kaikki pelit tänään on ollut uusia. Mitä, miksi mä kutistuin? Äijä muutti mut joksikin tommosen. Mitä? Siis... Muutti susta joku jäniini. Ei. Nyt, antakaa. Elä tuutta. Anna mä heitä sut ulos. Koko ajan. Tuo ei. Pysy siellä. Ei. Mene sinne. Mitä mies puhuu? Victory! I was a loser. Okei. Ensimmäinen yksi vielä sykkeen, mikä... Rangaistus. Rangaistus on se siellä. Ai. Ei laita tähän ei laita tota hot saucea. Mulla tuli tämän... hiki. Tää oli niinku todella intensiivinen. Seuraavaksi on vuorossa kyllä. Intensiivinen ASMR tota, rangaistus juoman juomisesta. Ei pidä minä. Okei, no niin. Oho. Iso rangaistus. Okei, no niin. Kaikilla rangaistuksessa. Okei, let's see. Hetkinen, yö valtaa P2. Yes. Vähän kyllä kiinnostaisi kyllä Tommen. Vaihdetaanko ne ollaan eri, en mä tiedä, onko se mitään väliä. Jos haluat, niin voidaan vaihtaa. Ei sulla mitään väliä. Mulla ei mitään väliä. No niin. Siis mä oon päättänyt. Sä oot päättänyt, mikä sä oot. Selvä homma, Finni. Aivan mahtavaa. Adventure Time. Ai sä oot Tom and Jerry. Mä luulen, että sä oot Finni. Okei. Mä oon ehkä tota... Eiku hetkinen, onks mulla näköjään niinku... LeBron James. Eiku sä et voi, ne on lukittu. Aivan joo. Mä panen varrediin. Ehkä mä oon tota... Mikä toi vihreä mörkö on tossa? Tämä. Raindog. Raindog, mulla on mitään. Mistä on? Eikä mikään sade. Raindog, se on joku jouluhomma. Raindog Rudolph, tiedätkö? Eikö se ole? Ei ihan siis tolla ei, lailla. Ei välttämättä. Reindeer Rudolph, mikä se on? Reindeer. Mä oon Black Adam. Siis, eikö se ole? Reindeer Petteri Rudolph. Petteri Punakaan. On niin. Joo, Petteri Punakaan. Niin sit se on Raindog ja se näytti kuitenkin porolta. Totta. Tai hiffastakseni. Se ei ehkä tullut niinku ekalla kerralla ulos, niin kuin mä tarkoitan. Mä ymmärrän, mitä sä haet. Raindog Rudolph. No niin. Nyt saat valita kentä. Yes. Otetaan vaikka... Romo. Ottakaa taas joku just, mikä ei liity niinku hahmoihin mitään. Rick and Morty. Joo. Ja jos mä oon tota...
Show me what you got. Toi hyvän näköistä. Legendaarinen jakso kyllä. Okei. Nyt olisi parempi, etten häviä. Black Adam, Tom ja Jerry, mitä helvettiä. Missä maailmassa Tom ja Jerry pärjäs Black Adamille? Ja hauskinta asia, että mä en yritäisi lyö sua, vaan mä yritän lyö tuota Jerryä koko ajan. Totta. Hei. Mä en ymmärrä yhtä tätä omaa. Tilannetta, tilanteita. Nice. Hei. Joo, tähän ritsaa. Siis Tomme Jerry hakkaa Black Adam yhtäkkiä. Voiko se olla? Ai toi on suojaus. Mitä onko se Black Adam taas? Niin Black Adam ja Tomme Jerry. Ja Tomme Jerry määrää. Mitä tää tekee tämä äijä? Mä en ymmärrä yhtään. Mikä tää on suojakupla? En mä tiedä. En tiedä, mitä täällä on. Ihan sikäsisti mieleen. Ei. Tom and Jerry vaan kalastelee Black Adam. Joo. Ja hauskinta se, että no mun liikkeet, niin se yrittää tehdä niitä tuolle hiirelle koko ajan. Äksästä ainakin hyppii. Sen mä tiedän. Sen mä. Tuplahypyn pystyy näkään tekemään. Joo. Tuppa käymään. Tuuppas kahtoo. Show me mitä sä voit rikkoa noit niinku mestoikin täällä? Kato kun Black Adam kuolee. Tiputa se. Älä päästä takaisin. Mistä sä heittelet palloa? Heittelen vähän tässä milloin mitäänkin. Siis vitu. Eikö Jerry ole toi kissa? Joo. Jerry vetää nyt niinku Black Adamia kyllä ihan huolelle päähän. No siltä se vähän näyttää. Mä veikkaan, että Tom & Jerry leffakin vetäis Black Adam leffaa päähän. Joo. Marvel ostaa oikein. Shots fired todella paastavin. Että sieltä on vähän kyyt moukkoa. Missä mun hiiri on? Ehkä mä tapoin sen. Ai sä tapoit sen? En mä tiedä. Nyt se tuli messi. Nyt se on siinä. Sä ammuit sen ritsalla sen hiire. Joo. Siis sä ammut ritsalla Tommi. Mitä hypinit siellä? Kun meinas tulla tilanne yhtäkkiä. Siis aika tasaiset healtit teillä on kyllä vielä. On. Välillä vähän alas. Okei, nyt vähän meni Black Adam ohi. Me kauaks aika. Kari, mä luotan suun. Hyvä, sä oot aina. Molemmat Pamelas, te ei voi hävitä. Ei. Ai, kun tuli Match point. Bro, ei vielä. Jatko. Se oli match point. Ai, oli match pointti. Joo. Noniin. Oi. Mitä sä oot pois? Okei, match point. Mut red advantage. Joo, mä kuolin. Niin eli sun pitää saa niitä pisteet mahdollisimman mä luulin, että sä kerät niitä pisteet. Ei mäkin ensin. Elikkä pitää päästä lähemmäs nollaan. Niin siis toi on damage, mikä tossa näkyy niinku tossa alla. Niin mä ymmärsin. Tiedäkö? Tuuppa käymään. Tuuppa. Tuuppa kattoo. Miten tää nyt ei niinku osu sulle? Pakko kyllä antaa sille vähän niinku virallista kommenttia, että aika siistii, miten isolle skaalalle hahmoja on keksitty niinku oikeesti liikesarjoja ja muita. Siitä vähän kuurakettiä. Victory! Tom and Jerry! Mitä tapa? En tiedä, mutta mä oon tyytyväinen lopputulokseen. Eli äijä voitti. Joo. Tom and Jerryllä. Vähän maitoa ja bullaa. Eli otanko mä vielä nyt niinku Karniminkaan matsia? Kyllä. Saatat ranku. Sä oot ottaa vähän rankkua täältä. Okei. Kumpaa sä? Mä oon niinku vielä vähän kyseenalaisella mielellä siitä, kuka tipahtaa tuolilta, mutta mä ainakin rupeen huomaan, että noin rankut niinku pikkuhiljaa rupee niinku näkyy. Joo, pikkuhiljaa. Oliks meillä? Olihan meillä. Hei. Okei. Hei. Mä sanoisin, että hyvä matsi oli, joten... No niin valettiin. Pamela seuraa siinä, kun tulee tammikuussa ja se kertoo tästä Multiverse-pelistä. Junnu veti meitä kaikkia turpaa. Sä voit käydä YouTubesta kurkaa. Oli ihan varma, että mä voitan. Mä en ymmärrä, mitä tapahtuu. Mm. Siis John ottaisin hetkessä. Siis pakko sanoa, mäkin olin ihan varma, että sä voitit. Mä katsoin sitä, mutta sitten Karim otti kyllä kiinni. Sanotaanko näin, että Tom and Jerry, niillä on jotain semmoista maagista voimaa. Se on tuo maito. Paino neljä. Se on se maito. Se on se maito. Pieni maito. Se on aito.
Mutta älä sitä siis juo, jos Marvin ei ole kauraa. Martian. Siis tää Marsilla, onko se Marsilainen? Marvin the Martian, joo kyllä. Joo. Hei, miksi mä otan? Siis tää oli semmonen hahmo, mitä näki jonkun verran, mutta tosi vähän. Miksi toi tolleen lataa? Miksi mä en pysty valitsemaan äijä? Ota ympyrä. Ympyrä, joo. Eikö pysty? Eikö, onko tää väärä ohja? On. On varmaan. Tilannehan sun, niin. Jännä on. No niin. No niin, kukas mä haluaisin olla? Steven Universe. Tää on niinku pikkujoulun viimeinen matsi. Sun pitää valita, että... Ei, kun se otti, kun tässä otti tämän ohjelman nyt. No niin. Mites tän saa? No. Nyt, eikö sen saa tätä ohjaimen sammuttaa? Ympyrä. Yes. Ja sit, yes. No niin, eli... Mä otan siis... väiskivemmän särvin. No hyvä, mä hakkaan Scooby-Doolle. Shaggy dude. It wasn't me. It wasn't me. I'm walking away. Picture me walking in a red hand. Mut siis mä olisin pahattu, jos on mennyt yöhönä tästä, kun äijä jää spekuloimaan, että miten Tom and Jerry hakkas Black Adamin. Mä en niinku edelläkään ymmärrä, mitä tapahtui. Jotain siis just muuten, ootteko katsonut sen Game Over-leffan Netflixissä? Niin se kolme koomikkoa. En oo katsonut. Se on semmoinen vähän niinku Die Hard-tyylinen hotellijuttu, mutta se on kaikkein hauskin, kun siellä hotellin kidnappaa, että siellä on Shaggy. Niin se pakottaa aseella Shaggy laulaa sille. Come in, wet handed, we be with the girl next door. Picture me with a butt naked, we be with the girl. Se on niinku, mut siis mä katoin sen, se on niinku, mä oon nähnyt sen varmaan 5 kertaa, siis äijän on pakko nähdä. Siinä on maailman paras läppä se, että kun se yksi niistä kolmesta niinku parhaista kaverista kertoo kännisille. Veljet, mä lupaan, mä en kertonut ikinä tätä kellekään, mun on pakko kertoa teille nyt, mä oon homo. Ja sitten kaikki ne äijät sanoi, sä kerrot on joka viikonloppu meille. Enkä kerro! Joo, sä et vaan ikinä itse muista sitä. Se on niin mun mielestä niin hyvä läppä, koska kaikilla meillä on niitä tarinoita, mitä toistuu. Neljöön vaan, niin lähdetään kuule katsoa, miten Bugs Bunny ottaa selkää. No niin, mennään Shaggyltä Scooby-Doosta. Mennään Batcaveen. Joo. Lepakkoluolassa Bugs Bunny ja Shaggy selvittelee välejä. Tää voi mennä tosi mielenkiintoisesti. Shaggy was me. Okei, pikkujoulujen viimeinen matsi. Onko? Joo. Aika jännittävää. No niin, katsotaan, onko Pamela vielä pystyssä huomenna. Katsotaan, että tuleeko tässä bändi ero. Joo. Ei vaan, ei tuu, jos et sä voita mun. Niin, se on kyllä. Ui, että kun jännittävää. Ei mitään uhkailua. Ei mitään uhkailua, mutta ota nyt, kun mä tästä vähän. Se on mun leipää, bro. Ui, shii. Loppu yhtäkkiä vitsiheitto. Aihän on joku tykkin kanuna siellä. Tämä Bugs Bunnykin kanssa, kun se kanssa pystyy vaikka minkälaista outoutta keksimään. Se on ihan totta sanoa, kun on multiverse. Eikö se olekaan, että se niinku yhtäkkiä vaan kaivaa jostain taskusta, jota sille edes on. Niin jep, nimenomaan. Aihän mä olin charmed. Paha tilanne. Niinku, Shaggy, sä et nyt keskity yhtään. Shaggy keskittyy enemmän niinku tuohon väistelyyn. Niin joo. Mut miten niinku tämmönen VV-multiverse-homma? Tavallaan siisti läppä, mutta mitä muita hahmoja tähän niinku voisi tuoda? Niin, kuinka helvetistä tähän mahtuisi. Taikka no siis onko Harry Potter ihan ekana. Jep. Se on niinku, siinä olisi hahmoja. Watchmen todellakin. Sit kans just se, mun mielestä kellopeliappe sinne hahmo toista ihan vitu hyvin. Mitä mä lotailin äsken jotain kamehamehaa? The power of sandwich. Eiks Matrix ollut kans Warner Bros. Matrix on, mut Neo, Kelan Neo tässä. Jep. Sehän lähtis. Ei et edes osu toisensa. Ei niin, mä just mietin kanssa. Ei kun mä vaan väistelin. Niin, taktista väistelyä. Ei, mutta tässä on tää vittu teleporttinappi. Kato, vittu, sä saat turpaan, bro. Mikä hito teleporttinappi? Mitä hito? Mulla on teleporttinappi tällä äijällä. Ei käynyt vähän salilla, niin heti ihan tilanne päälle. I'm big as a fuck. Tosta. Mä sain nyt tämmösen. No, korvat on aika mielenkiintoinen liiga. Bugs Bunny lentää niinku... Ei. Niin joo. Korvat helikopterina. Tekeekö se silleen piirretty, jos mä muistan? Tekee itse asiassa. Okay, tai jos se väärin muistan, niin ihan kuin olisiko se jaloilla jopa lentänyt. Tavallaan ne jalat vetää semmoista propelliin. Mutta voi olla, että sekoitan myös... Mun mielestä veti korvilla. Joo. Se on voi hyvä, olla siis vetänyt korvilla. Molemmilla, mutta... En itse Karin vetää vaan korville. nimenomaan. Ui, että... Mitäs mennästä? Ei tule taas charmaa mua. Ui, pikkusen jiittas meikän kauas. Nyt on bro, kyllä... mä hankkaan sitä ihan huolella. Siis Bugs Bunnyhan määrää ihan huolella. Mitä? Voiko Shaggy... Bugs Bunny edes hävitä? Se on, mä mietin itse samaa, että onko tää vähän niinku, tiedätkö, ottaa rikkiin tässä pelissä? Miten?
No niin, ei loppunut vielä. Se oli match point. Joo. Herra jumala, mitä jos lähtisit vaikka pois? Siis tämä Bugs Bunny lyö ihan helvetin lujaa. Niin lyö. Se lyö paljon lujempaa kuin mun Black Adam äsken. Ja Black Adam pitäisi olla joku jumala. Niin. Mä olen todella pettynyt mun äsken. Black Adam leffankin piti olla hyvä, että Black Adam ei luottaisi missään asiassa. Kuulitteko te, että The Rockihan, mojotakin nolottaa tää. Että niinku eka The Rock oli silleen, niinku, tiedätkö, että nyt muutetaan historian kirjaa, tälleen menee DC:n uusi suunta. Ja sitten kun se leffa tuli ulos ja se ei pärjännyt kauhean hyvin, niin sitten The Rock se selittää, no itse asiassa, kyllähän tämä nyt kuitenkin plussalle menee. Ja tämä meni just niin kuin pitikin, se meni semmoisen niin kuin anteeksi pyytelyksi heti. Aivan. Mua niin kuin nolotti ihan sikana niiden puolesta. Se taitaa olla Dwayne Rock Johnson tällä hetkellä, onko se maailman kallein näyttelijä? Mun mielestä joo, kyllä. Mutta kun sekin lasketaan silleen, että paljon sä tienaat vuodessa, että se äijähän tekee vuodessa joku 60 leffaa verrattuna moniin muihin. Niin, nimenomaan. Niin, kyllä. Joku Chris Evans oli jossain vaiheessa maailman joku top kolmosia, mutta eihän se tehnyt mitään muuta niin kuin Captain America lisäksi kuin yhden toisen leffan, tiedätkö? Niin, joku Tom Cruise tekee niin kuin yhden leffan kahdessa vuodessa. Kyllä. Ja sitten se painaa sen pariksi vuodeksi sen bänkiä. Jep. Totta kaihan sillä kaikkea muutakin tietysti, mutta... Ai että on ihanaa, kun Veikko laittaa koko yö viestiä mulle, kun se ei saa nukuttua, kun mä hakkaan sen. Mitä vittu? Aika tasasta on. No joo, mutta häviöhän se kääntyy jommalla kummalla jossain vaiheessa. Se ei vaadi kuin se yhden kamehamehaan virheen. No niin, sitten. Mitäs toi? Mä en todellakaan tiedä, mutta se näyttää super coolilta. Shaggy Doo selkeästi niinku vetää jotain. Shaggy on kattonut Dragon Ballia. Joo, komu latailee siellä. Hakia vähän. Ai. Mitä jos sit Bugs Bunny lähti sit vaan menemään? No niin, jää nää suksihan vittu. Jep. Silleen with all due respect. Jiittaa se itses vaikka töihin. Oliko siinä? Victory! Oliko se siinä? Se niin, oli siinä. Pamela oli siinä. Kiitos Karim näistä vuosista. Kiitos Karim. Oli ihan tuntee sut. oli mahtava. Ei vaan. No joo. Ei vaan. Kato, tyhmä meni kaksi kertaa sama. Niin meni. Ai niin mä unohdin. Ota tosta vaikka tommonen. Nytkö? No niin. Okay. Mä olin ihan varma, se tekee kolmannen kerran sen. Mä olin ihan varma kanssa. Meillä on vielä yhteinen kotimatka edessä, bro. Mä olin mennä tästä syömään jotain ja vähän puhimaan näitä pelejä. Joo, vähän jälkipyykkiä. Miettii, että miten me voidaan elää tästä eteenpäin. Tykkään tuosta Bugs Bunnyn turhautumisesta tuolla. Shaggy hieroo napaa. Siis tolta musta tuntuu tällä hetkellä. Mä veikkaan, että tolta susta tuntuu tällä hetkellä. Musta tuntuu aina tolta. Siis mun elämä. Joo, mun elämä niinku yleisesti aina tolta. Hei Junnu, kiitos paljon, että olit järkännyt nämä pelihommat tähän. Ei, oli mitään. Ihan super mahtavaa tulla. Kiitos oikein paljon. Kiitoksia siitä. Kiitos mahtavaa. Kiitoksia siitä. Musta tuntuu, että mä olin kyllä niinku näiden pelien häviä ihan selkeästi. Turpaan tuli ja niinku tuntuu siltä, mutta ei se mitään. Hei, ota kaikki Klangin somet haltuun. Ota supernörttien somet haltuun, ne lukee tuossa alla. Paina tuosta kelloa. Palataanko me muuten vasta ensi vuonna, kato sit. Ei kun vaan, tuleeko meillä tänä vuonna vielä yksi jakso? Mä luulen, että me kuvataan tänä vuonna yksi jakso, mutta se tulee vasta ensi joo, vuonna. Niin kyllä. Niistä taitaa mennä. Supernörtit ei häviä mihkään, pysy kanavalla. Supernörtit feidaa vaan vähäksi aikaa, koska niin nyt pitää vetää. Supernörtit käyvät vähän kinkkuu välissä. Tästä kyllä. Tuli nimittäin rapula. Noin. Hei, mulle vielä häviä ja shotti kaada. Ah, totta, niin, totta, niin se menee. Totta, saadaan myös. Hei, kiitos Karim, että tulit mestoille. Äijä on kuitenkin mies, jonka mä oon animeen nörtänyt niin, niin paljon kahdestaan, että ei mitään järkeä. Kiitos, että sain tulla. Kyllä. Oli mahtavaa. Ja tossa tuo sun häviä ja shotti. No niin. Näihin kuvia, näihin tunnelmiin. Kiitos. Kiitos. Kiitoksia. Kiitos kaikille. Kaksi viikkoa. Nähdään taas. Rock and roll. Hyvä duuni.